Hei kaikille ja tervetuloa vielä jatkamaan yhdessä. 2 tuntia täyttä LAPE-asiaa vielä jäljellä. Tervetuloa myös jatkamaan teille, jotka seuraatte ja olette meidän kanssamme yhdessä tässä päivässä streamin kautta. All the Nordic countries do a lot of work in preventing exclusion. Their approaches differ. And our next speaker will tell us more. What do the Nordic countries do in improving services that are directed to children and young people in need? She will also speak about the project she is working on. Head of Department Anne-Berit Kavli from Norwegian Directorate of Education and Training is our next speaker, and she's also the project coordinator for the Nordic Council of Ministers. Let's give a big hand, and we can stand. Some people told me that you want to have some exercise, so let's do it. Very, very nice welcome. And also thank you so much for the opportunity to come here and present this Nordic project. It's a project directed by the Nordic Ministerial Council. And what we do is that we cooperate to find good solutions for how we can work cross-sectoral, across the different sectors within municipalities in order to prevent dropouts and secure inclusion for children at risk. So what is also underlined by the Secretary General of the Nordic Ministerial Council, all the Nordic countries, we share the similar challenges. Too many of our pupils drop out of school, and so we thought that by working together to find better ways to give these children proper help, we can also give them a much better start in life. As we know, there are many and complex reasons why children and young people face exclusion. It can be about integration, poverty, bullying, violence, drugs, family issues, health, and so on. So it's a number of very complex reasons, and that also means that our solutions have to be very diverse, and we have to really build up the solutions in order to help the children in the way that they need. And also, what this also means is that it's not only about bringing help to the children, but actually it's about the whole family situation and the life situation for the children. So that is really also what this project is about. Before I go further into what we actually work on in the project, I just want to present a few facts about the situation within the Nordic countries when it comes to dropout. This chart shows the number of early school leavers in our Nordic countries, and we see that in most of our countries this number is reducing, and that is very, very good. We have also had so much attention nationally in most of our countries, and we see that this really works. But still, we have quite a large number of young people not finishing upper secondary education. And what we see is also that that really affects their possibility of coming into work later in life. So what we see here in this graph is the number of or percentage of young people between 15 and 24 who are not in school and not in education at the age in this age group. And we see that in all our countries, it's quite a substantial number. It's somewhere between 5 and 10% of our young people in this age group who we don't find neither in education or in work. And we also see that this affects their possibility of actually getting work. So this is the proportion of adults in the age group of 25 to 34. And we see that the proportion of young adults being in work is really very much related to their educational level. So we see the light yellow here, that's the people who do not have finished their upper secondary education.
And then we have higher education in the two next bars. So, and we see that there is quite a difference, except for Iceland, there is quite a difference between those who have not finished upper secondary and those who have finished upper secondary or even higher education. So this is kind of the background that we look into, and that is also why we think it's so important to start working for these children and young people as early as possible. This is the Swedish Minister of Education, who also emphasizes really the need to secure that young people actually finalizes their upper secondary education and get the opportunity to have a diploma from that. So that is kind of what we aim for also in this project, but that is in the long term, because most of the projects are about younger children in primary education mostly, but also in some countries that you will see in secondary. So the project is a project that was initiated by the Ministerial Council, and it is a three-year project from the period from 2017 to 2019. So we are right in the middle now, and we see that things are starting to happen and starting to proceed. After the project period, we will also have open project conference in the spring of 2020, where we want to also present documentation from the experiences that we have had in the project so far. So in the project, all the Nordic countries and also the regions like Faroe Islands and Greenland and also Åland work together to find good solutions in order to stimulate cross-sectoral efforts, and that is kind of the key in this project, is cross-sectoral efforts, because we have all these very complex reasons for dropping out of school. So the aims of the project is to develop new experiences, develop new ways to work cross-sectoral within the actual municipalities, and also to share the experience. So that means that throughout the project, we also have a research group who follows the project all the way and will document all the experiences so that we can also share that outside of the project. And we want to stimulate both cross-sectoral cooperation, but also cooperation between state and municipalities. So what is really at the center of this project is supposed to be the children. We want to see where the children are, and we want to give very targeted help to the children. And as you see here, very often what we see, if you don't work and cooperate across the different sectors, you see that very often children and families, they have to have contact with all the different support institutes. And that is, and also what we see is that very often there is not enough communication across the different sectors. So what is really the goal is to put the children in the center and to make sure that all these different institutions and sectors work together in order to give targeted help to the children. And this is also what our new education minister in Norway is pointing out, that we need to get out of these, what we call the silos, and work together across the silos, think new, in order to actually manage to put the child in center and not really focus on each of the different sectors. So how can we actually succeed in helping these children? First of all, it has to do with a good diagnosis. You have to help them with managing life, and that is quite complex. You have to give them support to complete education, and also life in community, to create inclusive meeting places. And also, of course, what we want to stimulate is learning from each other. So how do we do that in this Nordic project? First of all, each of the participating countries, they have their own national case. And these cases are actually built on
projects or actions that have started earlier, but which we want to develop further through this project. So each country has their national case, which they bring in and where they work, very often networking, and then share experiences with the other countries. To run the project, we have a Nordic project group, and we also have an open Facebook group where the countries can share experiences and discuss and show how they are working and show good examples. We have conferences, Nordic conferences, so each year all the people representing the national cases have joint meetings where they can also discuss across borders and across sectors and really learn from each other, get good ideas from each other, and use that when they come back to their own municipality or their own organization. And then finally, also as I mentioned, we have this project evaluation so that we have good reporting and good documentation of all the actions that goes on within the project. And as I also mentioned, when the project period is finished, we want to really share these experiences also outside of the project. So we are planning a final conference, which will be open in the spring of 2020. So one of the really important parts of the project is this project evaluation, and that is a Norwegian research institute called Fafo who is responsible for that evaluation. And their main research question you can see here: how does the Nordic 024, that's the name of the project, how does this cooperation and the cross-sectoral efforts aimed at vulnerable children and young people contribute to an improved coordinated effort for the target group? And so they will follow the cases in each of the countries and see how this project can actually push forward this cross-sectoral effort in order to prevent dropout and exclusion. So from this research project, we expect three reports. We already had the first one, that's a baseline report describing the systems within the Nordic countries, not the whole system, but school and welfare and what is relevant to the project. In the spring 2019, probably in May, we will get the next report where they will go deeper into each of the national cases and document how they work and also see similarities across the different cases. And then in spring 2020, we will have the final project report. And we really hope that these reports also can be helpful outside of the project in order to stimulate this kind of cross-sectoral work. So this is the first report that was published in June 2018. And what we can see very in general from this report is that all the Nordic countries, as we know, have very advanced and well-developed welfare systems. So we are, you know, highly developed welfare states. But at the same time, we also see that cooperation across the sectors really needs to be improved in many cases. So there is a need for better cooperation and also new models for service and support. And very often also there is a need for looking into the legislation, because sometimes legislation actually hinders cross-sectoral cooperation. So what are the challenges that they point to in this report? One thing in many of our countries is geography. Many of our countries, both Norway and Finland and Greenland to the extreme, are quite big countries and we are not very densely populated. So that means distances sometimes really can hinder good cooperation and good systems. We see that even if there is a wish to work across sectors, we do represent different professions, we represent different traditions, different culture, and this sometimes also can hinder really good cooperation across the different professions and the different sectors. We see that leadership is fundamental.
if we don't have leadership to stimulate this and to really support cross-sectoral cooperation, it's very difficult to make it happen. So leadership is also a key issue in this. Funding and incentives is another issue. Time, resources. Sometimes you find it's easy to get the feeling that to cooperate across sectors is really time-consuming. So really to find efficient ways to do this, that is also very often a real challenge. And then, as I mentioned, laws and regulations, for example, about the transfer of information from one sector to another, is also something that can be challenging and can hinder this kind of cooperation. So then I think we want to look a little bit more into the different countries and see what they work on in their cases. We have seen that there is a common goal, but still our countries also are different in many ways, so that we can also see that the way they approach this differs. But still, we also see that there are so many commonalities between the countries that there is a lot that we can learn from each other. So I will briefly go into the Nordic countries and just present very, very briefly what they work on within their own project. I will start with Norway, where we actually have a tradition. This project is run by the municipality organization, KS, in Norway. And they have a tradition of forming networks, learning networks between municipalities. So here we have a special network for this project. It's 7 municipalities who have established a learning network. And during this project period, they will really work on very concrete cases, and they will have project gatherings twice or three times a year, where they meet for 2 days and they really discuss concrete cases, how they work with them, how to solve them, and also they work on defining good indicators for cross-sectoral cooperation, so that they can see what is actually stimulating this kind of cooperation and how can we learn from that. So this is the 2 project coordinators in Norway from KS pointing out that this is a pilot network, and this network consists of municipalities who individually actually work quite well but still see that they have possibility for improving and also for learning from each other. So that's the Norwegian network. In Sweden, that is, I think, the only project who is focusing on secondary education within this project. It is based on the Swedish project Plug-in, which was a project to prevent the dropout from secondary education. And in this Nordic project, 4 of the municipalities have continued working with the plug-in project and is developing that further. So they then form a network within 4 municipalities and 1 region in Sweden. And based on the experiences from the plug-in network, they have also defined what we can call 5 indicators for successful work when it comes to prevent dropout. And first of all, as we also discussed earlier, it's first of all to focus on the individual and see what does this young person actually need, what are their strengths and what are their needs. Then it's about good cooperation across the different sectors or institutions to help. It's about flexibility. We need flexible and individual solutions. It's about creating positive relations between the young person and the helpers. And it is about doing very regular checkups and follow-up. It's not just starting something, but it's actually to make sure that it's followed up and that there is a continuity in that. And this is the experience from one young girl who has actually been in the project, where she actually says that when I realized that I could cope after dropping out and that this helper actually showed different ways to work, different ways to study, and also saw the whole person. And that is what really makes the difference.
And through our project meetings, we have also met some of the young people in person who have been into the project, and they all focus on this, that finally somebody saw them and saw what they could be good at and also saw what they needed. So this is kind of the success factor. In Denmark, we have a good example of a network combining cross-sectoral cooperation in municipalities with also cooperation between municipalities and the state level. They have established a network of 5 municipalities related to school and to early intervention, inclusive learning environments, and cooperation across sectors to provide effective support for the children. And they cooperate with a team of national consultants from the education ministry in Denmark to provide guidance and advice. So the network is guided by these consultants, and they also meet both on the web but also physically and discuss cases in the same way as they do in the Norwegian network. This is an example from one of the schools within the network in Denmark. It's a school in Copenhagen, and they work according to a method they call the children's voice. So basically, when they have children in need of interventions of some kind, they bring together all the different helpers and they have systematic meetings with the child and with their family, and where the child actually is allowed to explain themselves how they feel the situation and what they need. And then they can find out good measures on how to help. In Finland, we have 2 municipalities, and I think they are both represented here. It's Espoo and Lohja. And they target municipalities wishing to develop and share experiences within the framework of this life cycle model. And I think that is something that has created a lot of interest within the other countries. So actually in May, the whole project is coming to Helsinki, and we will see more about how you work in this life cycle model. I will skip this because I think there are people here who can explain it much better than I can. If we move to Iceland, that project is based on a service center called Breidholt, where they also work together with the neighboring schools, where they have huge challenges, especially with poverty and also with a lot of immigrants and immigrant children. And so this center offers support and guidance to school through a multidisciplinary support team. And when asking why do you actually feel that this is successful here in Breidholt, they have these kind of indicators that I find is very, very important in order to be efficient in their help to school. First of all, they are very easily accessible, so it's a very low threshold to come to them, both for parents, for the children themselves, and also for the teachers and principals. They have very good procedures, so they can respond quickly, and they cooperate across the different professions because they have all the relevant professions within the service center. They are good at planning, have good routines, and also they have focused on very good cooperation with their school that they are serving. In Greenland, we have a very specific or very challenging case, I would say. As you know, Greenland is huge, but not very densely populated at all. And in Greenland, there is a small community called Tasiilaq in East Greenland, which is quite isolated, and where you have major challenges related to low level of education, to language difficulties, and also cultural differences. One of the things in East Greenland is that their language is a bit different from the standard Greenland language. That means that when these children come to school, they will have to have their teaching in Greenlandic, but their native tongue is East Greenlandic, which is not even a written language. So I mean, just this causes lots of challenges, but also because this place is so isolated, there is also very high level of unemployment and also
huge challenges with the abuse of alcohol and so on. So it's quite a challenging project. And it's also very hard to find qualified staff to work in this kind of community. So they also have to work and cooperate centrally with Nuuk, which is the capital, in order to really find qualified personnel. But that also means that to have continuity in the help for these children is quite challenging. So this is one example from Greenland, which is actually quite typical, to actually complete school. Some of these children have to move really quite far in order to attend school, and they have to live outside their homes in order to attend school. So, I mean, these are challenges that are much bigger than most of what we face in our other Nordic countries. But still, I think in some of our communities, we can find similar challenges, but to not to that extent that we have here. So this was just a few examples of how we work, and what is going to happen now is that we will have the research project who will work more closely now with each of these national projects and come up with a new report where you can have much more in-depth information from each of the countries, which will then come in May. So, thank you very much. Thank you so much for your excellent presentation. I wonder if anybody would like to ask something or have a comment, or now is this is a good chance to ask. I do not see any hands, but I'd like to maybe ask then something, because there are different projects that all the Nordic countries do, but what would be a common challenge, a biggest common challenge in exclusion? Well, as I said, it's difficult to say, because what we face when it comes to exclusion is really that it's so complex. But what is, of course, very typical is that these children come from families where parents have low education. Very often they also come from split families. And there is, you know, very often other, I mean, there can be unemployment, there can be immigration problems, cultural problems. I mean, we all see that it's in these groups that we find the most vulnerable children. And that's also why this cross-sectoral cooperation is so important, because these problems are complex. So I think that's probably the most common thing, that it is complex, and that you need help, not only help with schoolwork or things like that, but you actually need help for the whole family and support for the whole family. Indeed. Mm. And you had very good examples about the leadership. Mm. We spoke before the lunch break how important it is to lead this complex change. But maybe last question would be, these people are doing hard work in fighting these challenges. What would be your giveaway for them? Some biggest advice? Where to have their focus on when starting? I think, you know, what we have discussed during the project is actually this: to put the child in the center, to really focus on the child and what is the child's need, and then go from that. I think that is what we hear from all the different countries, is that if you want to succeed, you have to focus on the child and the young person and put those in the center. This must be music for them, because that's the core focus in this work. I thank you so much for your presentation, and thank you for joining us. Thank you. Let's give a big and standing ovation, perhaps. Tosiaan kuulin, että Anderit Kavli.
Mä kuulin, että teillä tosiaan on ollut tämmöinen loistava käytäntö, että nousta vähän jumpata samalla, kun taputtaa, niin jatketaan sillä linjalla. Mutta sitten toinenkin tosi mielenkiintoinen puheenvuoro, ennen kuin on yhdessä keskustelu, ja pyydän siihen myös teidän kommentteja, ja voitte käyttää viestiseinää, kun puhutaan LAPE 2.0, mutta henkilö, joka on varmasti kaikille tuttu, ITLAn kehitysjohtaja Petra Kouvonen. Tervetuloa, Petra. No niin, hyvää iltapäivää. Mä oon tässä yksi viimeisimmistä puhuvista. Toivottavasti jaksatte vielä kuunnella. Me saatiin aamulla kuulla loistavia esityksiä. Täällä meillä oli ministerit puhumassa ja sen jälkeen oli sitten ITLAn tuleva toimitusjohtaja, joka kertoi vähän johdon kehittymisestä ja millä tavalla johdetaan tulevaisuudessa. Ja mulla on nyt ilo ja kunnia saada kertoa vähän, mitä työtä me ollaan ITLAssa tehty LAPE-kauden aikana. Ja ajattelen näin, että parhaimmassa tapauksessa nämä meidän uudet linjaukset luo puitteet paitsi meidän työlle, niin koko tälle LAPE-kauden työlle. Mä puhun otsikolla näyttöön perustuvat menetelmät lasten kasvun tueksi ja yhteisövaikuttaminen muutostyön tukena. Mehän ollaan yhdessä Suomen mielenterveysseuran kanssa ja konsortiossa on myös mukana THL, niin tässä LAPE-kauden aikana niin me ollaan edistetty sellaista työtä, joka menee nimellä kasvun tuki. Ja on tällainen työkalupakki näyttöön perustuvista menetelmistä koostuva sellainen. Mä kerron nyt ensin vähän siitä, että mihin tämä työ on kohdistettu, ja sitten ihan konkreettisia tuloksia, mitä me ollaan saatu LAPE-kauden aikana. Ja sitten mä siirryn sen jälkeen puhumaan siitä, että minkälainen tällainen myös niin kuin yhteisötasolla tapahtuva muutostyö jatkossa voisi ehkä tukea tätä LAPE-työtä sitten jatkossa tästä meidän näkökulmasta katsottuna. Kaikkea ei olla ehkä ratkottu ihan vielä. Mä otan tällaisen kuvan tähän alkuun, jossa me nähdään tällainen lennonjohtotorni. Ja tämä lennonjohtotorni, niin se kuvastaa tässä oikeastaan sen lapsen mieltä tai oikeastaan sen lapsen aivoja jopa. Eli jos me ajatellaan lapsen kehitysympäristöjä, niin se on vähän niin kuin tällainen lennonjohtotorni, johon jatkuvasti tulee niin kuin tapahtuu ympärillä asioita. Tapahtuu hyviä asioita, tapahtuu myös sellaisia haasteita, tulee niin kuin vaatimuksia, toiveita vanhempien ja muiden kasvattajien suunnalta. Tee näin, älä tee noin, mene tähän suuntaan, älä mene tuohon suuntaan, tulee kokeita koulussa ja näin poispäin. Ja jos ajatellaan näitä kaikkia syötteitä, jotka tulee sinne lennonjohtotorniin, niin tämä lapsi tai tämän lapsen mielihän pitää pystyä sääntelemään sitä, niitä kaikkia virikkeitä, jotka tulee. Ja suurin osa tällaista haasteista voi olla niin kuin hyväksi sille mielelle. Ja aivotutkijat sanoikin, puhuu sellaista positiivisesta stressistä. Mutta sitten on asioita, jotka kuormittaa sitä mieltä ja silloin se mieli tukkeutuu ja voi jopa vaurioitua. Ja tämä on ehkä sellainen kuva, jolla on niin kuin hyvä lähteä siihen, että miksi tätä kasvun tukityötä ollaan haluttu tehdä. Koska jos me mietitään sitä, että mitä me tiedetään tänä päivänä siitä, että mitkä seikat kuormittaa lasten kasvuvuosia, niin meillä on siitä ihan hirvittävän hyvää tietoa Suomessa. Meillä on ihan ainutlaatuista kohortitutkimusta muun muassa, jossa ihan tässä äskettäin saatiin taas tietää, että lähes puolet lapsista kohtaa lapsuutensa aikana ainakin yhden tai useamman seuraavista riskitekijöistä. Eli sellaiset asiat kuin ero, vanhemman kuolema, vanhempien matala koulutustaso, vähintään toisella vanhemmalla on toimeentulotuki tai vanhemmalla on psykiatrinen diagnoosi. Ainahan nämä asiat ei kuormita sitä mieltä, jos on olemassa sitten niitä suojaavia tekijöitä, mutta yksi tai
tai enemmänkin näitä yhdessä, niin voi tosiaan olla sellainen oikein niin kuin vahva stressi sille lapselle, joka sitten puhkeaa jonain häiriönä tai ongelmana jo lapsuuden aikana, mutta mitä pahinta, niin se voi näkyä sitten myöhemmin elämässä, niin kuin täällä huoneessa varmaan monet tietävät. Ja valitettavastihan me nähdään tämä sillä tavalla, että meillä on suurin hoitoon ohjautuva tällainen ongelma on tällä hetkellä tarkkaavuus- ja käytösongelmat. Meillä on myös muita tällaisia ongelmia. Ja tämä määrä on koko ajan kasvanut 5-12-vuotiaiden lasten kohdalla. Eli on aika niin kuin helppo ja selkeä nähdä, mitkä on nämä ongelmat, joihin me voidaan sitten niin kuin puuttua ja johon me voidaan myös sitten tuoda sitä niitä rakentavia elementtejä sinne lennonjohtotorniin. Koska se positiivinen uutinen tulee nyt. Eli vaikka meillä on näitä kuormittavia tekijöitä ja meidän palvelujärjestelmä ei ehkä kykene niihin kohtaamaan ihan ajoissa, niin tuskin koskaan on ollut yhtä paljon tietoa siitä, että meillä tosiaan on vaikuttavia keinoja tukea lapsen lähiyhteisöä. Me tiedetään, että se lähiyhteisön tuki on kaikkein tärkein ja itse asiassa ennen kaikkea se vanhemmuus. Ja tästä tämä kasvun tukityö lähtee. Meillä oli tämän LAPE-kauden aikana tällainen työkalupakki, mihin oli kerätty sitten niitä menetelmiä, jotka vastaisivat just näihin kohdistettuihin ongelmiin, jotka me tiedetään, että eniten kuormittaa lapsia, ja joista me tiedetään eniten. Meillä oli siinä mukana ihmeelliset vuodet vanhemmuusryhmät, joka on tarkoitettu vanhemmille, joilla on 3-12-vuotiaita käytösongelmia tai käytöshäiriöistä kärsiviä lapsia. On olemassa samasta menetelmä perheestä, ryhmänhallintamenetelmä, ihmeelliset vuodet, joka on tarkoitettu varhaiskasvattajille, eli ei vanhemmille, vaan sitten siellä varhaiskasvatusryhmissä oleville ammattilaisille ja alakoulun erityisopettajille ja luokanopettajille, joilla on lapsia luokassa, joilla on ehkä näitä käytösongelmia. Mukana työkalupakissa oli myös voimaperheet hoito-ohjelma, joka on niin ikään lasten käytöshäiriöihin tällainen ennaltaehkäisevä hoito-ohjelma. Ja sitten MDFT, multidimensionaalinen perheterapia, joka on niin ikään samaan ongelmaan, mutta kun me puhutaan nuoresta, jolla on jo aika pitkälle meneviä ongelmia, eli ne voi tulla esille esimerkiksi päihteiden käyttönä tai muuten vaan sellaisella epäsosiaalisella käytöksenä, jossa jo harkitaan vaikka huostaanottoa. Ja sitten meillä oli mukana myös lapset puheeksi perheinterventio, eli tuossa kun me katsottiin niitä riskejä, niin siinähän oli mukana myös nämä tällaiset kuormittavat tekijät, että jos vanhemmalla on mielenterveydellisiä haasteita, ja tämä ohjelma on kehitetty juuri sitä varten, tai jos on ylipäänsä sellaisia haastavia tilanteita siellä kotona. Eli tässä se niin kuin hyvä uutinen, eli se, että meillä on ihan hirveästi hyvää tietoa, pyrittiin nyt sitten tuomaan myös käytäntöihin. Ja mitä me nyt sitten ollaan tänä aikana tehty? No näitä menetelmiä me ollaan levitetty ympäri maakuntia yhdessä mielenterveysseuran koulutustiimin kanssa. Ja meillä monet täällä salissakin on varmaan ollut mukana niissä tilaisuuksissa, missä niitä on esitelty. Ja tämä oli vähän niin kuin joku tässä aamulla sanoi, muistaakseni ministerit sanoi sen, että tämä on ollut ehkä sellainen toivottavasti sellainen piristysruiske, että nämä menetelmät olivat ehkä tuttuja, mutta niitä ei ollut käytössä tai ne oli ehkä vähän niin kuin sillä tavalla sammunut niiden käyttö siellä kentällä. Mutta tällä nyt haluttiin sitten LAPE-kauden aikana antaa sellainen niin kuin piristysinjektio ja tämän jälkeen nyt sitten toivotaan, että jäävät elämään ja siihenkin tietenkin tarvitaan vielä tukea. Mutta tosiaan niin tästä paletista sai sitten valita sellaiset menetelmän, joka sopisi siihen oman alueen haasteisiin, koska meidän ajatus ei ole suinkaan se, että tämä paletti ratkaisisi kaikki ongelmat, vaan se on kohdistettu tiettyihin asioihin. Ja mitä tärkeintä, niin joka kerta, kun jossain maakunnassa, kunnassa tehdään päätös, että lähdetään johonkin, niin se pitäisi perustua sellaiseen
tietoiseen valintaan siitä, että nyt me oikeasti lähdetään tekemään jotain sellaista, josta meille täällä on hyötyä. Ja sitä me yritettiin korostaa todella paljon. Ja me jopa sanottiin jossain tilaisuuksissa, että jos ei tiedä, niin ehkä se on sitten parempi jopa tämän lappekauden aikana käyttää se aika siihen, että käy läpi, että mikä olisi se suurin tarve, mihin pitäisi kohdistaa niitä toimia. Ja tässä on yksi vaihtoehto sitten ottaa tästä paletista. Lapset puheeksi -ohjelma otettiin 9 maakunnassa. Näette tässä tämä vaaleanpunainen alue. Ja ihmeelliset vuodet -ohjelman koulutukset sijoittuu tuohon siniselle alueelle, vaalean siniselle. Ja tämä MDFT-koulutus lähtee hieman myöhemmin käyntiin. Se on aika vaativa ohjelma, joka vaatii aina tiimin ympärilleen. Ja on aika uusi ohjelma, joka on sillä tavalla intensiivinen, että siihen saadaan mukaan koko se nuoren lähiyhteisö, että jos hän on vaikka ammattikoulussa tai lukiossa koulussa, niin hän tarvitsee ehkä sieltä sen henkilön, ja sitten on lastensuojelu joskus mukana ja näin poispäin, niin että siinä niin kuin todella on intensiivisesti. No, voimaperheet ei näy nyt tässä, koska heillä on se koulutus järjestetty sieltä TYKSin omasta lastenpsykiatrian yksiköstä, mutta sen voi sanoa, että heidän kanssa, kun ollaan puhuttu, niin erityisesti tuo Lappi, joka tässä näkyy harmaalla, niin kysyntä näiden meidän kierrosten jälkeen niin lähti kyllä vauhdilla eteenpäin, että luultavasti tässä infopaketissa oli kuitenkin sit oma merkityksensä. Tässä näkee sitten vähän tarkemmin niitä määriä. Saatte varmaan nämä diat sitten jälkeenpäin. Eli koko tämän lapekauden aikana niillä on koulutettu noin 1000 uutta menetelmäosaajaa Suomeen näissä eri menetelmissä, josta me sitten tällä hetkellä voidaan turvallisesti sanoa, että nämä on sellaisia, että tiettyihin rajattuihin ongelmiin, niin nämä on ne parhaat, mitä meillä on tarjota Suomessa. Jotta tämä työ jatkuisi ja jäisi jotain käteen vielä sen jälkeen, niin tarvitaan aina tietenkin myös jotain kättä pidempää. Ja se, mitä me nyt ollaan tässä sitten tehty, on se, että meillä on tällainen sähköinen toiminnanohjausjärjestelmä, joka on ihan viittavaille valmis. Tässä ollaan saatu jo hieman kurkistaa siihen, että minkälainen siitä tulee. Eli tämä on tarkoitus sillä tavalla kentälle toimijoille, että tiedettäisi siltä omalta alueelta esimerkiksi, että miten monta kouluttajaa meillä on, milloin he ovat käyneet sen koulutuksen, minkälaisia materiaaleja meillä on käytössä ja millä tavalla tätä materiaalia päivitetään. Eli meillä on täällä olemassa niin kuin päivämäärät, tiedot, henkilöt. Tämä ei ole avoin järjestelmä, vaan se on sillä tavalla ammattilaisten käytössä, että sieltä voi sitten katsoa, että jos on päätynyt esimerkiksi siihen, että haluaa vaikka lapset puheeksi -menetelmän, että ahaa, että onkohan meidän alueella sitten olemassa tätä. Tästä saa myös esille sitten vähän tilastoa ja raporttia, jossa näkee sitten, että miten monta kouluttajaa sieltä löytyy ja minkä tasosta ja näin poispäin. Koska se on aika tärkeää tietenkin, että sieltä löytyy sitten sellaisia, jotka on aika äskettäin käynyt koulutuksen tai että ne on päivittänyt koulutustaan. Tässä tehtiin aika paljon työtä esimerkiksi sillä tavalla, että ihan salapoliisityötä, että saatiin niin kuin sellaiset uinuvatkin joskus koulutuksen käyneet niin kuin lapekauden aikana koulutettua, ja siksihän se olisi hirveän harmi, jos ne jäisi niin kuin sillä tavalla nyt sitten unholaan. Niin tällä tavalla ne löytyy sieltä järjestelmästä. Sitten me ollaan myös tehty sähköinen implementointikäsikirja, joka tulee tässä loppuvuodesta nettiin. Ja tämä on ehkä sitten, jos tuo toinen oli tarkoitettu johdolle ja ammattilaisille, niin tämä on ehkä sitten vielä enemmän sille johdolle. Eli tässä on nyt nimenomaan sellaista koottua, tutkittua tietoa siitä, että millä tavalla ylläpidetään sitä toimintaa ja mitkä on ne riskit, mitkä niin kuin voi liittyä siihen, että sellainen toiminta, mitä on aloitettu, lähtee uinumaan tai että se lähtee muuttumaan niin paljon, että se ei ole enää sitä samaa toimintaa, joka vastaa just siihen tarpeeseen, mihin sitä otettiin.
Tässä on tällainen englanninkielinen sitaatti, jossa todetaan se, että me ollaan ehkä opittu se, että me osataan valikoida se oikea menetelmä, mutta meidän pitäisi oppia seuraavaksi yhtä hyvin valitsemaan ne meidän implementoinnin strategiat, että me ylläpidetään sitä toimintaa kuin mitä me ollaan opittu siitä, että meillä on jotain tiettyjä toimia. Se toimi itsessään ei ole tietenkään vaikuttava sille lapselle tai perheelle, jos sitä käytetään huonosti tai vähitellen se uinuu kokonaan pois sieltä. No sitten vielä ehkä se tärkein, eli tehdään kuitenkin aina työtä sen lapsiperheen takia. Eli lappekauden aikana niin yli 12 000 perhettä on sitten saanut osakseen tätä koulutusta, jota nyt tässä ollaan annettu. Ja toivotaan tietenkin, että niihin kasvatuskäytäntöihin ja niihin hyviin signaaleihin sinne lennonjohtotorniin, niin ollaan saatu niin kuin aikaiseksi sit sellaista syötettä, joka sit jää elämään niihin perheisiin ja niihin varhaiskasvatusryhmiin. Että ne viestit, mitä me saadaan kentältä, niin nehän on sellaisia, että koko meidän ilmapiiri on muuttunut myönteisemmäksi ja että meidän koko ryhmä istuu nykyisin lattialla varhaiskasvatuksessa ja me ei puhuta enää sillä tavalla ylhäältä päin lapsille ja tällaiset positiiviset viestithän on niin kuin todella kiva kuulla. No sitten on niin kuin tärkeää tässä implementoinnissa se tosiaan, että saadaan jotain, mutta myös sitoudutaan ehkä johonkin. Eli meillähän on kaikki mukaan olevat alueet on allekirjoittaneet sopimuksen, jossa sitten ollaan sitouduttu siihen, että sisällytetään nyt nämä valitut menetelmät omiin strategioihin ja että perustetaan myös oma johtoryhmä tämän työn juurruttamiselle. Voi olla toki joku olemassa oleva ja ehkä on hyväkin, että ei joka menetelmällä ole oma johtoryhmä, mutta kuitenkin, että on olemassa siis tällainen tietoinen joukko. Myös siitä, että huolehditaan esimiesten sitoutumisesta. Liian useasti kuulee, jos niin kuin implementoinnista kuulee jälkikäteen, että siellä on jossain mennyt pieleen se, että ollaan vaikka hirveän innostuneesti otettu käyttöön kentällä, todella sitoutuneesti. Ja sitten kun johto vaihtuu, niin sitten ei olekaan enää ikään kuin olemassa sitä kiinnostusta ja innostusta. Ja silloin on hirveän vaikeaa tehdä työtä, jos oma johtokaan ei usko siihen. Ja ylipäänsä siihen, että turvataan se jatko. Tässä linkistä löydätte sitten, jos katsotte näitä myöhemmin, niin muutosagenttien terveisiä siitä, mitä he ajattelevat siitä jatkosta. Tai mitä te täällä osa onkin muutosagentteja. No, mitä sitten tämän työn jälkeen? Nyt me ollaan niin kuin levitetty näitä menetelmiä. Me ollaan joitakin tällaisia ehkä juurruttamisen tapoja yritetty saada sinne kentälle, mutta näin lyhyessä ajassa niin se ei tietenkään riitä. Ja toinen asia on se, että olemme hyvin, hyvin tietoisia siitä, että koko tätä maailmaa ei pelasteta tällaisilla menetelmillä. Että se kasvu vaatii kyllä myös muuta. Mutta jos me ajatellaan ihan näitä näyttöön perustuvia menetelmiä, niin kyllä ajatellaan, että Suomi jatkossakin tarvitsee tällaisen valtakunnallisen tietovarannon. Eli meillähän on kasvuntuki.fi, joka on vähän niin kuin terveydenhuollon alueella on käypähoito. Niin samalla tavalla tämä on nyt tarkoitus, että tämä on olemassa. Ja täältä löytää turvallista ja tutkittua tietoa varhaiskasvatukseen, neuvolaan, kaikissa niissä ympyröissä, missä lapsen kasvu tapahtuu. Ja me ajatellaan toisaalta ehkä myös, että jotta nämä jäisivät elämään ja juurtumaan nämä menetelmät, niin ne useasti perustuu, niin kuin te huomasitte tuosta meidänkin paletista, niin samaan ikään kuin toimintaperiaatteeseen. Että en mene nyt siihen, mutta käytösongelmiin liittyy tietynlaiset teoriat, jotka ne on vaan vähän erilaisia eri ohjaamissa. Ne on vähän erilaisia, jos me puhutaan pikkulapsista kuin nuorista. Mutta joka tapauksessa niin ne perustuu aika pitkälti samaan. Siinä on aika paljon sellaista, esimerkiksi opitaan pois sellaisesta negatiivisesta puheesta. Opitaan sanomaan kauniisti asioita, opitaan kannustamaan ja näin poispäin. Tämä tieto koko ajan karttuu ja kasvaa.
Ja silloin olisi ehkä tärkeää, että meillä olisi myös Suomessa myös ihan valtakunnallisesti ihan tällaisia osaamisen keskuksia, jossa ylläpidettäisiin tätä teoriapohjaa. Ja sitä varmaan pitää pohtia, missä se olisi. Mutta yksi mahdollisuus voisi olla esimerkiksi, kun me puhutaan näistä käytösongelmista, niin on nämä osaamisen tukikeskukset, joista on jo asetuskin annettu. Eli varmaan tämä on tärkeää, että tämä työ jatkuu. No sen lisäksi niin ajatellaan tietenkin, ja mä luulen, että siinä niin kuin koko tämä huone on varmaan samaa mieltä, että me tarvitaan niin kuin kaikkien kehitysympäristöjen tällainen samanlainen innostus ja mukanaolo siihen, että me tuetaan niitä kasvuympäristöjä. Yksi asia ei pelasta sitä, mutta jos meillä on tämä fokus, että me yritetään aina saada sitä parasta mahdollista tietoa, jolla me viedään eteenpäin näitä asioita, niin me voidaan saada aikaan tällaisen yhteisötason muutoksen. Ja siihen varmaan tässä kuitenkin pitkällä tähtäimellä pyritään. Ja tämä yhteisötason muutos, niin se ei ole ihan vaan yhteistyötä, kaikenlaista yhteistyötä, vaan se on oikeasti aika sellaista niin kuin fokusoitua työtä. Ja mun mielestä tässä aamupäivällä tuli hyvin esille se, että me tarvitaan sellaista myös niin kuin linjan valintaa. Meillä on joku yhteinen tavoite, jota kohti me mennään, ja siihen pitää miettiä, että mihin me halutaan muutos, millä keinoilla me siihen päästään, ja miten me seurataan sitä. Että meillähän voi olla vain niin kuin ajatus siitä, että saadaan muutos aikaiseksi. Ja miten me dokumentoidaan se tavoite ja ne muutokset. Tämä on aika sellainen tärkeä, joka vaatii tutkijayhteisöltä, järjestöiltä, julkisen hallinnon edustajilta, kaikilta meiltä voimia. Ja mä ajattelin, kun on hyvä ehkä myös aina pysähtyä miettimään, että on myös tosiaan hyviä asioita, ja on saatu aikaiseksi asioita, niin mä ajattelin tähän lopuksi ottaa tällaisen pienen tehtävän, jossa on tällainen esimerkki tällaisesta yhteisötason muutoksesta. Ja te voitte hiljaa mielessäni miettiä, että tuleeko teille mieleen, että mikä toimintamalli tässä voisi olla kyseessä. Voin sen verran paljastaa, että tätä keskustelua varmaan on käyty jossain äskettäin ainakin tästä aihepiiristä. Eli tässä toimintamallissa oli kyseessä, että haluttiin vähentää haitallista alkoholin käyttöä, nostaa juomisen aloitusikää ja vähentää humalajuomisiin liittyviä haittoja. Ja tähän interventioon liittyy erilaisia asioita. Siinä oli viranomaisvalvonta ja kansalaisten eri yhteisöjen vastuullista toimintaa yhdessä. Kaikki niin kuin tähän yhteen samaan hiileen puhalsivat. Tästä tehtiin myös seurantatutkimus. Ja tulokset oli tosi lupaavia. Eli saatiin alaikäisten alkoholin saatavuus eri mittareilta tarkasteltuna vähenemään, niin että siellä niin kuin, alaikäisten raittius lisääntyi, ja myös esimerkiksi kapakat ja myös kaupat itse asiassa niin vähensi sitä alkoholin tarjoilua alaikäisille. Ja myös jopa nähtiin pieniä muutoksia sitten tällaisissa väkivaltatilanteissa. Onko jollain joku valveutunut ajatus siitä, että mikäköhän malli tässä voisi olla kyseessä? Jos et ei arvaa, niin mä voin kyllä paljastaa. Wow, se oli kyllä hieno. Tämä oli pakkatoimintamalli. Sä tunsit tämän. Joo. Eli mun juju oli tässä se, että mä luulin, että te tuutte vastaamaan tähän Islannin malli, koska kaikki on puhunut koko ajan Islannin mallista. Mutta tämähän oli ihan mahtava osoitus, että mä olin täysin väärässä. Eli mun ajatus täällä oli sanoa se, että useasti on niin, että me ajatellaan, että on tehty jossain muualla jotain paljon parempaa. Ja että voi ei, että nyt tämä on jotain tällaista uutta ja nyt meidän pitää kauhean hikisesti tehdä jotain. Joskus se voi olla ihan siellä nurkan takana. Eli pakkatoimintamalli oli tosiaan sellainen, jossa tähän paikalliseen yhteisöön, tämä on nimenomaan sitä yhteisövaikuttamista, jossa saatiin aikaiseksi muutosta nuorten humalajuomisessa ja myös niin kuin koko se yhteisö lähti siihen mukaan. Kaupan kassat vähän sitä myymistä alaikäisille ja tosiaan nämä kapakat myöskin oli tässä mukana. Eli
Ja tämä on THL:n siis edelleen tutkimus. Tämä on vain yksi esimerkki. Näitä on muitakin. Ja tämä huolella tutkittiin ja tässä saatiin hyviä tuloksia. Ja nythän me voidaan sanoa, että Suomessa myös ilahduttavasti myös nuorten juominen on laskenut. Eli Islanti on vaan ollut hirveän hyvä brändäämään tämän asian, että ehkä meidän pitäisi ottaa tästä oppia, että ihan varmasti tässä on tehty hyvää pohjatyötä ja tämä on nyt sitten varmaan se seuraava askel toivottavasti. Kiitos. Kiitos tosi paljon, Petra. Oli vaan hyvä tuo loistava esimerkki. Tosiaan ei ole ruoho aina vihreämpää aina toisella puolella. Mutta nyt on tarkoitus keskustella jälleen yhdessä siitä, että mitä pitäisi olla konkreettisesti LAPE 2.0, miten se muutos jatkuu sitten teidän työssänne, ja siitä saadaan muutamia esimerkkejä. Tässä on aika monta tahoa mukana. 6 henkilöä pyytäisin tänne lavalle. Ulla Lindqvist, ensinnäkin hankepäällikkö Perheet keskiöön hankkeesta. Tervetuloa. No niin, sieltä he tulee toki ihan mihin te haluatte. Katja Saukkonen, muutosagentti Etelä-Savosta, istukaa alas toki vaan. Jukka Mäkelä saadaan tänne onneksi mukaan, yksi lapsi, yksi yhteinen tilannekuva hankkeesta oli. Tervetuloa mukaan. Yksi henkilö on sairastunut, niin Jukka tulee. Jari Pekuri, muutosagentti Kanta-Häme. Päivi Petrelius, kehittämispäällikkö THL. Kaisu Toivonen, opetustoimenjohtaja Espoosta. Noustaanko ylös taas? Jumpataan ja annetaan nämä seisomutaan. Riittääkö teille kaikille paikkoja? Hyvä. Hei taas. Teitä on sen verran paljon ja toivottavasti saadaan myös teidät, hyvä yleisö, mukaan tähän keskusteluun, mutta mulla on oikeastaan suunnitelmissa vaan tämmöiset pari tämmöistä kierrosta niin sanotusti. Toivoisin, että heti niin kuin aluksi kertoisitte, jotta me vähän tutustutaan teihin ja mitä te olette saanut tietää, niin tästä omasta työstänne pääkohdat, että mitä on tehty ja Ulla voisi aloittaa. Muutama minuutti, mutta mä tosiaan tuun sieltä Lastensuojelun keskusliitosta ja on Perheet keskiöön hankkeesta, ja meillähän on tässä hankkeessa noin 70 erilaista järjestöä, jotka pyrkii tukemaan lapsiperheitä. Ja meidän työ on ollut tämmöistä niin kuin todella mukavaa yhteiskehittämistä tämän viimeisen vuoden ajan, kun me aloitettiin tuossa tämän vuoden alussa, ja silloin haluan niin kuin julkisesti kiittää, että kuinka mukavasti meidän maakunnan järjestöagentit muun muassa on saanut kivan vastapuolen aina sitten LAPE-työntekijöistä, muutosagenteista ja projektipäälliköistä ja projektikoordinaattoreista, että se on ollut semmoinen asia, niin kuin mitä varmaan sitten tuossa, mitä LAPE 2.0 on mennään, niin toivoisin, että aina löytyisi semmoinen kaveri sitten sieltä kuntamaakuntapuolelta. Mutta mitä me ollaan tehty, niin me kehitetään osaamista, tuetaan järjestöjä viemään omaa toimintaansa muun muassa perhekeskuksiin, ja varmaan omaa häntää mekin halutaan nostaa, koska me uskotaan omaan tekemiseemme. No sitten Katja. Kertoisiko Katja Saukkonen pääpointit, että mikä oli tavoite ja mitä on tehty? No, Etelä-Savon LAPEssa tietysti on ne yhteiset tavoitteet, mitä valtakunnallisestikin on, mutta nostaisin 3 asiaa, eli varhainen tuki, ne asiat, mitä tehdään ennen kuin ollaan palveluissa, aito kohtaaminen ihmiseltä ihmiselle ja osallisuus siinä merkityksessä, että tullaan kuulluksi, ymmärretyksi, että niillä asioilla, mitä sanotaan, on merkitys ja kokemus siihen kuulumiseen. Ja esimerkkinä näistä monesta, mitä ollaan tehty, niin meillä on nuorten vaikuttamiseen tehty työtä yhteistyössä tuolla 5 maakunnan kanssa. Eli tuolla nuorten Keski-Suomen hankkeen kanssa, ja siellä on mukana ollut Kainuu, Keski-Suomi, Pirkanmaa ja Satakunta meidän lisäksi. Ja sitä on kuvattu tosi toimivaksi, hienoksi, hyväksi, joo, malliksi. Ja siitä ehkä pääpiirteinä, että meidän lähtöajatus oli ensimmäisestä nuorten tapaamisesta, että he sanoivat, että se viesti, minkä he haluavat välittää, on se, että jokainen nuori on asiantuntija. Ja siitä on lähdetty miettimään, että miten me päästään eteenpäin siitä tilanteesta, että meillä ei ole vaan ainoastaan ne
ne kiintiöäänet, kiintiökokemukset, vaan että meillä on semmoinen nuorten moniääninen kuoro, jossa on hienot edustajat ja he tuo sitä viestiä eteenpäin. Ja luotiin tämmöiset avoimet vaikuttajatapaamiset, ja niiden tavoite on se, että vuoden päästä mahdollisimman moni nuori tietäisi, että voin tuoda oman ääneni mukaan joko kerran tai jatkuvasti. Ja näiden avointen tapaamisten kautta sitten on nostettu yhteisiä ajatuksia ja kokemuksia. Ja se, mistä aloitettiin, niin nuoret sanoivat, että pitää ensin kertoa, että mitä on nuorten elämä, koska mentiin päättäjille kertomaan. Siitä aloitettiin ja sitten ihmeteltiin, että mikä on maakunta. Eli niin kuin sen jälkeen sitten voidaan myös vaikuttaa. Että tämä on oikeastaan se pääkonsepti tässä vaikuttamisessa. Joo. No otetaan sitten vaikka yksi lapsi, yksi yhteinen tilannekuva tästä kehittämistyöstä. Mitkä voisivat olla pääpointit siitä? Jukka Mäkelä. Mä heitän tuon. Ahaa, sulla on kalvo. No joo. No niin. Ajattelin, että se on helpompi, koska mä sain tämän aika viime hetkessä tehtyä. Minne sä Ella laitoit sen? Okei. Kiitos. Joo, tämä on tämmöinen hyvin lyhyt prosessi, joka on lähtenyt siitä yksi lapsi yhteinen suunnitelma työryhmästä. Siinä annettiin lisätehtäviä Aino Roposen vetämälle yksi lapsi yksi tilannekuva -työryhmälle, joka niin kuin sananmuotona mun mielestä on hirveän tärkeä. Et lähdetään siitä, että me ymmärretään, että me ei voida aina tehdä suunnitelmaa, mutta me voidaan hahmottaa yhteistä kuvaa tilanteesta yhdessä perheen kanssa, yhdessä lasten ja nuorten kanssa. Nyt juuri on saatu siihen vihdoinkin asiantuntijasihteeri. Se on ollut vähän niin kuin lamassa, koska ei ole ollut sitä, mutta nyt on. Siis se asetettiin jo elokuussa ja sen toimiala on vaan tuohon tammikuun loppuun. Mutta erikoista on se, että siinä on todella monet ministeriöt mukana. Se on OKM ja STM yhdessä niin kuin asettama, mutta valtiovarainministeriö, työ- ja elinkeinoministeriö, sisäministeriö, oikeusministeriö. Siinä on opetushallitus, THL, Kela, tietosuojavaltuutetun toimisto, Kuntaliitto, siellä on kuntia ja maakunnallista Eksoten kautta. Sen tehtävänä oli täsmentää sen monitoimijaisen palvelutarpeen arviointia ja sitä, miten voidaan luoda tilannearvio ja myöskin sen kautta palvelusuunnitelmaa yhdessä perheen kanssa. Eli mitä me ei kaikkea pystytä tekemään, niin siitä on katsotaan nykytilannetta, katsotaan kehittämistarpeita, mutta ennen kaikkea on tehdä ehdotuksia siitä, että mitä tarvitaan siihen, että yhteistyö voisi lähteä muodostumaan, mitä tarvitaan siihen, että voitaisiin edistää ja tukea lasten, nuorten perheiden yhteneväistä asioiden hoitoa. Ja lisäksi siinä piti nivoa yhteen digitalisaatioon liittyvää kehittämistä ja ennen kaikkea kysymys, että mihin tämä kaikki kirjataan, koska tällä hetkellä asioita kirjataan eri rakenteisiin, eri lainsäädäntöjen perusteella. Ja se ydinidea, mikä tässä työryhmässä on syntynyt, me kirjataankin sen niin, että se on asiakkaan tietoa eikä ammattilaisen. Että asiakas jakaa sitä ammattilaisille eikä ammattilaiset keskenään. Sen lisäksi se piti nivoa yhteen monitoimijaisen palvelutarpeen arviointiin, joka on taas sitten tähän LAPE-prosessiin ytimellisesti liittyvä systeemi. Ja siinä on taas työskennelty tämmöisen hyvin monialaisen alueellisesti kattavan työryhmän kanssa, jossa myöskin on päädytty suosittamaan sitä samaa ideaa kuin mikä tässä työryhmässä, eli viitekehys, lähestymistapa, työtapa, että miten puhutaan lasten, nuorten ja perheiden kanssa heidän asioistaan. Tehtäväksi sen piti tarkentaa vielä monitoimista palvelutapeen arviointi ja niin poispäin, mutta että oleellista on se, että siihen meillä on hyviä menetelmiä, meillä on lapset puheeksi, meillä on avoimet dialogit, meillä on monenlaista osaamista ympäri Suomea. Tässä ei ole niin kuin kysymys siitä, että otetaan joku niistä ja levitetään se ympäri Suomen tai jotakin niiden tilalle, vaan mikä tuo niiden pohjaksi sellaista kattavaa viitekehystä, joka ottaa kaikkien lasten, nuorten ja perheen asiat. Eli sitä kautta ikään kuin me ollaan päätymään siihen, että ei ainoastaan niissä monimutkaisissa tilanteissa, mitkä on ilmeisiä, vaan itse asiassa aika lailla kaikissa tilanteissa pitäisi lähteä siitä se perustietoa lasten, nuorten ja perheiden kanssa luotua. Nämä on nyt tämmöistä, mitä siihen toimiksi on. Mutta ideana on nyt siis löytää yhteinen tiedon keräämisen ja jäsentämisen tapa, joka ei olisi kenenkään ammattilaisen, ei opetusammattilaisen, ei sosiaaliammattilaisen, ei kenenkään ammattilaisen oma, vaan että mä ehkä niin kuin tämän aamuisen perusluentoon viitaten, niin käytän sanaa, että puhutaan ihmistä,
Että ei puhuta terveyttä, ei puhuta sosiaalia, ei puhuta ammetusta, ei oikeutta, taloutta tai mitään, vaan puhutaan sitä kieltä, jota perheet ja lapset ymmärtävät. Ja ideana on antaa se tieto niin kuin heidän kannettavakseen. Ja siihen on löydetty niin kuin sellainen viitekehys, joka niin kuin tuntuu sopivan tasan tarkkaan Lapen perushenkeen, jota on Australiassa kehitetty ja sovitettu, samantyyppisiä on kehitetty muuallakin, mutta idea on se, että siinä käytetään monenlaisia tasoja, että siinä periaatteet ovat lapsikeskeisyys, kokonaisvaltaisuus, voimavarakeskeisyys ja yhteistoiminnallisuus, ja siihen hyvinvoinnin ympyrän kautta yritetään hahmottaa kaikkia voimistavia ja vahvistavia tekijöitä yhtä lailla kuin haavoittuvuuksia. Ja oleellista tässä on se, että siinä katsotaan asiaa yksilön kannalta, perheen kannalta ja yhteisön kannalta. Näin. Eli meidän ideana on luoda se, että miten puhutaan lapsille ja nuorille suoraan, miten puhutaan perheelle suoraan. Ja tämä työ jatkuu tammikuun loppuun. Kiitos. Kiitos tosi paljon ja kiitos, arvostan kovasti tämmöisellä nopealla aikataululla vielä meille pienen esityksen tehnyt. Mutta jatketaan kierrosta. Jari Pekuri, muutosagentti Kanta-Häme, toimiva lapsi- ja perhemalli yhdessä tekemisen liimana. Nyt sitten ihmiskielellä konkretiaa, mitä te olette saaneet aikaiseksi? No katsotaan, lähteekö agentin suusta konkretiaa enää tässä vaiheessa, mutta Kanta-Hämeessä meidän niin kuin maakunnalle on tyypillistä se, että siellä on hyvin vahva tämmöinen kolminapaisuus. Mm-hmm. Jo hankkeen alkuvaiheessa, mutta erityisesti matkan varrella, niin me haluttiin kiinteästi tähän sote-kehittämiseen liittää myöskin niin kuin opetus- ja varhaiskasvatus mukaan. Ja sitten lähdettiin niin kuin miettimään, että mitä pitäisi tehdä tai löytyykö jotain sen tyyppistä niin kuin toimintaa, joka automaattisesti niin kuin ajaa nämä eri toimijat yhteen. Ja sitten meillä hankkeessa oli tämmöinen tavoite rakentaa työkalupakki, jossa on hyviä käytänteitä ja tutkitusti toimiviksi koettuja käytänteitä. Ja sitten törmättiin tähän TLP:hen. Ja huomattiin, että itse asiassa Forssan seudulla, joka on yksi näistä Kanta-Hämeen niin kuin seuduista, niin tätä TLP-koulutusta oli tehty jo aika monelle ammattilaiselle ja tehtiin nyt sitten hankkeessa päätös, että lähdetään lanseeraamaan sitä toimintatapaa nyt sitten Kanta-Hämeeseen. Ja meillä kävi hyvin, koska se toimintatapa otettiin, niin kuin, en nyt voi sanoa, että suurella innostuksella, mutta ainakin innostuneesti vastaan. Ja meillä on tällä hetkellä sellainen tila, että meillä on Kanta-Hämeessä kaiken kaikkiaan lapset puheeksi -menetelmän koulutuksen saaneita noin 400 ammattilaista. Kaikkia ei ole koulutettu hankkeen aikana, mutta hankkeen aikana iso osa. Ja näitä koulutettuja työntekijöitä löytyy nyt sitten niin kuin tavallaan kaikista ryhmistä. Meillä on opetuksen puolelta, varhaiskasvatuksen puolelta ja soten puolelta. Ja mä näen, että nyt kun meillä on tämmöinen yhteinen toimintamalli, niin se on yksi tekijä siinä, että me voitaisiin päästä tämmöisestä niin kuin pirstalemaisesta palvelujärjestelmästä sen kaltaiseen, että se näyttäytyy lapsen, nuoren ja perheen näkökulmasta niin kuin yhtenä kokonaisuutena. Ja ymmärretään se, että tämä on menetelmä, mutta selkeästi tämä menetelmä tukee sitä meidän maakunnan tavoitetta siihen, että me voitaisiin puhua oikeasti niin, että meillä on palveluiden kokonaisuus, joka rakentuu sitten sen lapsen, nuoren ja perheen ympärille. Joo, mielenkiintoista. No sitten Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta Päivi Petrelius, kehittämispäällikkö. Tässä sinulle on laitettu otsikoksi Lastensuojelu uudistuu ihmissuhde- ja tiimiperustaiseksi. Omasta työstäsi pääkohdat sitten. Joo, haluaisin vähän muistella sitä, että miten tämä LAPE alkoi silloin keväällä 2016, kun oltiin vielä aika alussa ja oltiin saatu sellaisessa kansallisessa työryhmässä mietittyä, että mitä ne lastensuojelun sisällölliset tavoitteet vois olla, niin me perustettiin keväällä semmoinen aivan pieni työrukkanen, jossa oli THL:n ihmisiä ja sitten yhteistyökumppanina muun muassa toi Laura Yliruka ja sitten meillä oli siellä Mareena Heinonen, joka on Voikukkia vanhempien tämmöinen valtakunnallinen yhdyshenkilö, kokemusasiantuntija. Ja sitten meillä oli siellä vielä yksi nuori kokemusasiantuntija. Ja oikeastaan jotenkin mä ajattelen, että koko tämän lastensuojelun LAPE-työn niin kuin ideana on ollut se, että me lähdetään tekemään niin kuin lastensuojelussa uudistuksia siten, että kokemusasiantuntijat on ihan hirveän paljon enemmän mukana kuin aikaisemmin ja se meidän pieni kevään työrukkanen itse asiassa sitten käynnisti koko lastensuojelun LAPE-kokonaisuuden ne toimintatavat
suunnitteli syksyllä sellaisen laajan työpajaprosessin, johon osallistui parisataa ammattilaista, ja mä ajattelen, että että nämä kokemusasiantuntijat oli mukana suunnittelemassa sitä ammattilaisille rakennettua työpajaprosessia, niin oli aika merkittävää. Ja meillä oli parikymmentä kokemusasiantuntijaa mukana myös siinä alkuvaiheessa, kun sitten työstettiin näitä niin kuin tavoitteeksi asetettavia lastensuojelun toimintatapoja. Ja sen jälkeen sitten tietysti ollaan tehty niin kuin monenlaista, että näistä meidän lastensuojelun kehittämistavoitteista niin toi systeeminen toimintamalli on ollut ehkä se kaikista eniten esillä ollut. Nyt meillä on tällä hetkellä noin 100 lastensuojelun tiimiä koulutettuja, ja minulla on tuolla repussa hankehakemukset 17 maakunnasta, eli melkein kaikki maakunnat haluaa mukaan nyt tähän jatkohankkeeseen, ja meidän alustava arvio on, että ensi vuonna ja tulevana vuonna sitten koulutetaan vielä toiset 100 tiimiä, ja niistä hankehakemuksista käy ilmi se, että maakuntien edustajat on tosi niin kuin innostuneita myös miettimään sitä, että miten tämmöinen systeeminen, asiakkaan mukaanottava, yhteistoiminnallinen, pysähtyvä, ymmärrystä hakeva toimintatapa voisi levitä niin kuin hyvin laajasti semmoiseksi yhteiseksi työotteeksi lastensuojelussa ja yhteistyökumppaneiden kanssa ja asiakkaat mukaan ottaen, että tällaista monenlaista konkreettista, kyllä. Mutta tässä on ehkä ne perusasiat. Joo. No sitten opetustoimenjohtaja Espoosta Kaisu Toivonen, sinun puheenvuorosi. Eli mitä ollaan tehty? No 2 viimeistä viikkoa me ollaan juhlittu. Me on juhlittu hienoja tuloksia, mitä me ollaan saavutettu nyt tässä LAPE-hankkeessa. Meillä on ollut Uudellamaalla 2 LAPE-hanketta. Yhdessä olemme enemmän ja täällä pääkaupunkiseudulla Lapsen paras yhdessä enemmän. Ja siihen PKS-LAPE-hankkeeseen, jossa itse olen ollut mukana, niin on kuulunut 6 kuntaa. Siinä on ollut Helsinki, Espoo, Kauniainen, Kerava, Kirkkonummi ja Vantaa. Eli tämä kattaa noin 1,2 miljoonaa henkeä tällä alueella ja heidän lapsensa ja nämä perheet. Eli siinä mielessä tosi, tosi vaikuttava hanke. Ja kun menimme LAPE-hankkeeseen, PKS-LAPE-hankkeeseen, niin vastuut jaettiin niin, että Vantaa huolehti perhekeskusten kehittämisestä. Helsinki yhdessä HUSin kanssa otti erityisen ja vaativan tuen palvelut OT-keskuksen, ja Espoo sai sitten tämän varhaiskasvatuskouluoppilaitos lapsen kasvun tukena, jota me sitten ruvettiin kutsumaan PKS-LAPE-opiskeluhuolloksi. Ja me lähdettiin siitä, että täällähän vuosien varrella on tehty todella hienoa työtä monissa kunnissa, ja kun hankeaika oli vain 1,5 vuotta, jota Sokka hallinnoi, niin me nostimme kunnista niitä hyviä käytänteitä, jotka olivat jo. Arvioimme niitä ja paransimme niitä yhdessä, ja sen jälkeen vielä arvioimme, onko ne nyt parempia, ja tehtiin malleja. Eli opiskeluhuoltoon saimme 15 erilaista mallia, jotka nyt on sitten jalkautusta vailla. Meillä oli 57 pilottiyksikköä varhaiskasvatuksesta toiselle asteelle kaikissa näissä 6 kunnassa. Ja sitten meillä oli vielä 2 tämmöistä kärkiteemaa, eli eroauttaminen, ja toinen tärkeä teema juuri tälle alueelle on nämä monikulttuuriset perheet. Ja nämä asiat muistissa, ja muistissa se, että aina lähdetään niin kuin lapsi- ja perhekeskiössä, niin sitten tätä toimintaa veemme eteenpäin, ja se on ollut riemukasta, täytyy sanoa. Ja sieltä on tullut niin todella paljon hyviä käytänteitä, ja ihan viedään konkretiaankin sen, että meillä tulee kaikenlaisia kortteja, jotka käännetään. Nämä on nyt käännetty 6 kielelle, mutta Espoossa me opetetaan muun muassa 41 eri kieltä. Niin siinä on opiskeluhuollon palveluita kerrotaan. Tai sitten meillä on ollut monikulttuurisille perheille tämmöisiä alueellisia vanhempainiltoja. Ja siellä on sitten eri toimijat sosiaali- ja terveystoimen puolelta, sivistystoimen puolelta esitellyt omia palvelujaan, ja siellä oli kova menekki esimerkiksi hammashoidon ajanvarauksissa, vaikka se oli oman äidinkielen opettajat, oli ne houkuttelijat, jotka saivat sitten perheet liikkeelle. Eli paljon mallinnettiin hyviä käytänteitä, ja joo. Nyt tosiaan on se jalkauttamisen vaihe. Niinpä, ja nyt toivoisin kuulevani kaikilta just tästä, että miten työ jatkuu,
Ja mikä se on se LAPE 2.0 niin kuin teidän siinä työssä? Että mistä jatkatte? Ja lyhyitä puheenvuoroja nyt, niin ehditään sitten vielä kysyä ehkä kolmaskin kysymys. Eli mistä jatkatte? Mennään Ulla sinusta lähtien. Lyhyesti. Mä tein tämmöisen, niin kuin meitä kaikkia helpottaa muistisäännön, että jotain vanhaa, jotain uutta, jotain lainattua, jotain väriä. Ja mä mietin itse, niin kuin, että mä oon semmoinen konkari, että mä oon vuodesta 2006 tahkonut tätä perhekeskusasiaa. Ja kun tämä LAPE tuli, niin mä ihan oikeasti näin, että nyt alkaa tapahtua. Ehkä se pohjatyö on ollut sitten niin kuin ihan hyväksi se 10 vuotta. Mutta jotenkin ajattelen, että jotain vanhaa, että opitaan tästä LAPEsta. Me ollaan tehty paljon hyvää, mutta meidän pitää oikeasti pysähtyä miettimään, että kuinka hyvää ja mitä vielä niin kuin otetaan mukaan. Ja mitä uutta, niin mä ajattelen, että niin kuin, kun mä en saa selvää enää, mitä mä oon kirjoittanut siihen tuohon mun muistiin, mutta että kirkastetaan vielä sitä ajatusta. Kirkastetaan vielä ja ehkä tehdään priorisointia jonkun verran. Okei, mitä sinä priorisoisit? No kun mä oon tää perhekeskuskehittäjä, niin, mutta silloin mä ajattelen, että ehkä perhekeskusnäkökulmasta vielä niitä yhdyspintoja, eikö ne ollut ne, Jukka, ne yhdyspinnat, mistä me puhutaan? 2011 alkaa. Joo, 2011 alkaa, joo. Mutta se on niin vaikea rajapinnoista siirtyä yhdyspintoon. Myös sitä, että ei jäädä niin kuin omiin poteroihinsa niin kuin sitten nököttämään ja olla siinä tyytyväisiä, koska eihän se auta niin kuin ketään. Ja sitten mä ajattelin sitä lainauspuolta, niin, että oikeasti niitä hyviä käytäntöjä jätetään niitä pelkästään Espooseen, vaan rohkeasti lainataan toisiltamme ja myönnetään, että me opitaan toisiltamme. Että se niin kuin olisi yksi meidän ydin, koska aina sanon hankeihmisenä, että hankkeen tavoitteet on saavutettu, kun hyödyntää mahdollisimman paljon muiden tekemiä juttuja. Just niin. Silloin saa jo hyvät. Ja sitten tämä väri. Mä mietin toisaalta väriä, että jos mä antaisin sen värin, että järjestöt on niin kuin messissä jo, että me ollaan tuolla jo paikalla ja tehdään hyvää työtä ja me ollaan osa tätä kokonaisuutta, tätä meidän yhteiskuntaa. Mutta se toinen väri ehkä tällä hetkellä olisi myös se kestävän kehityksen väri, että huomioitaisiin tässä meidän kaikessa tekemisessä myös sit se niin kuin tulevaisuudessa ja me ollaan sitä Perheet keskiön hankkeessakin myös vähän kannattelemassa. Hyvä. Oliko vähän liian pitkä? Mutta ei siinä mitään, mutta kiitos. Ja se oli hyvin tiivistetty, hienosti puhuttu. Katja, sinun vuoro. Ihan sama kysymys. Joo, keskityn tähän nuorten vaikuttamiseen. Eli se, miten jatketaan, niin näissä kaikissa ollaan nyt sitten vaihdettu kapulaa eteenpäin. Eli me ollaan saatu maakuntiin ihan hankerahoitusta, avustusta, aluehallintovirastosta viedä eteenpäin sitä nuorten vaikuttamista ja siellä on maakunnallisia työntekijöitä ja sitten meillä on vielä sieltä Keski-Suomesta sitä tukea ja sitä yhteistä kehittämistä, että ehkä tässä on ollut se iso anti se, että on saatu tehdä yhdessä 5 maakunnan kanssa ja vaihtaa niitä kokemuksia niin nuoret kuin työntekijät, että tämä ei ollut pelkästään toimijoita, vaan myös nuorten tapaamisia ja leirejä. Ja se on niin kuin tärkeä. Sitten se toinen jatkoasia, että toivoisin, että osallisuudessa ei keskitytä pelkästään tähän edustuksellisuuteen, vaan se, että miten me saadaan erilaiset ne äänet ja nuoret, ja ei tarkoita sitä, että saadakseni äänen kuulumiin pitää osallistua johonkin vaikuttajatapaamiseen. Ja se on tarkoittanut sit sellaista työtä, että on eri elämäntilanteissa olevien nuorten ääniä, että voi olla opiskelija, voi olla työtön, voi olla lastensuojelutaustainen ja sieltä omasta verkostosta tuoda siihen yhteiseen. Ja sitten toinen, minkä toivoisin, että ei tehdä osallisuudesta erillistä, vaan ollaan niinku mietitty tapoja, kuinka se kytketään osaksi varhaiskasvatuksen päivää. Lapset voi tehdä muutenkin kuin laittaa lapaset käteen, ne voi miettiä, mitkä niillä on tärkeitä asioita elämässä. Miten me voidaan luokkien kanssa työskennellä niin, että käydään läpi niitä keskeisiä asioita. Ei tarvitse järjestää erillisiä tilaisuuksia. Lapset ja nuoret on osa meidän elämää. Että se vaikuttaminen on niin kuin meidän kaikkia asia. Ja me ollaan tehty näistä siis ihan työkaluja ja muita, millä mennään eteenpäin. Mutta selvä. Vaikuttajatyö jatkuu. Sitten Jari. Joo, mä en tiedä, onko tämä mun vastaus on vähän tylsä, mutta
Me ollaan pyritty tekemään rakenteita, mitkä mahdollistaa sen, että se kehittämistyö, mikä nyt hankkeen aikana on alkanut, niin se jatkuu. Että se on riippuvainen nyt kauhean niin kuin pienistä muutoksista, vaan että se jatkuu niissä meidän rakenteissa. Me ollaan sovittu, että meillä on tietyn tyyppisiä jakamisen foorumeita, missä me voidaan olla keskenämme dialogissa erilaisten ammattilaisten kanssa. Se on mun mielestä tukena siinä. Ja sitten erityisesti tässä nyt, kun kuultiin tuossa, että pääkaupunkiseudulla on kovasti juhlittu, niin tajusin siis sen, että koska meillä on myöskin niitä yhteisiä onnistumisia, niin niistä onnistumisista ääneen puhuminen ja tavallaan sen onnistumisen kokemisen jakaminen niin kuin maakunnassa tästäkin eteenpäin, niin on varmaan yksi semmoinen hyvä reitti. Ja sitten mitä tulee ihan tähän TLP:hen, niin siihen meillä on ihan selkeästi nyt määritelty sitten tosiaan se rakenne, että millä niin kuin pidetään kiinni siitä, että ei käy niin, että se osaaminen pikkuhiljaa muuttuu käyttämättömäksi kapasiteetiksi, vaan se on jatkuvasti käytössä ja myöskin tavallaan sit sitä niin kuin terävöitetään sitä TLP-tekemistä. Selvä. Mutta se on sillä rakenteessa, se jatkuu. Se on tosi kiinnostavaa kuulla. Sitten, ole hyvä, Jukka. Okei. Okay. No meillähän jatkuu vielä niin, vuoden puolella jo itsestään selvästi, että tarkoitus on saada työpäätökseen ja tehdä suositukset siitä, että miten niin kuin eri puolilla se, että mitä menetelmiä käytetäänkin, niin voitaisiin puhua ihmistä ja voitaisiin niin kuin luoda se kulttuuri, jossa kaikkialla lapsia, nuoria ja perhe kohdataan niin kuin kokonaisena yksilönä, perheenjäsenenä, yhteisön jäsenenä ja me nähdään oma vastuu ja perheen vastuu ja yksilön vastuu näillä eri hyvinvoinnin osa-alueilla. No, mutta kerro vielä sinä, kun teillä tosiaan selvästi jatkuu, niin sinun mielestä mitä pitäisi olla LAPE 2.0? No, niin kuin yhteisen tilannekuvan vieminen jokaiseen maakuntaan niin kuin käyttäen niitä toimintatapoja ja menetelmiä, mitä siellä on, ja tuoden tämä viitekehys semmoiseksi, että me voidaan niin kuin alkaa puhua eri menetelmien kautta niin kuin samoista ilmiöistä. Eli tämän niin kuin kanssa työskentely eri maakuntien kanssa. No, Ulla sanoi sitä, että pitäisi katsoa niin kuin aikaansaannoksia ja tutkia sitä ja keskittyä niihin varmaan, mitkä on mennyt hienosti ja mistä on tullut vaikuttavuutta ja näin poispäin. Mitä sä ajattelet siitä? Musta on hirveän hyvä, että me voidaan oikeasti kaikki iloita, niin kuin tänään ja eilen on käynyt hyvin ilmi. Että paljon mistä voi iloita, mutta paras tapa mun mielestä iloita on se, että viedään sitä niin kuin eteenpäin niihin kohtaamisiin, joita lasten nuorten perheiden kanssa on, että tehdään lisätyötä. Joo, selvä. No sitten, ole hyvä. Niin, että miten jatkuu? Niin, kysymys kuuluu tosiaan, että miten tämä jatkuu teidän työssä ja saa myös vastata siitä näkökulmasta, että mitä pitäisi LAPE-työssä, miten sitä pitäisi jatkaa ja mitä vaalia ja missä se fokuksen olla, että myös molemmista voi vastata. Ole hyvä. No joo, ehkä haluan sanoa sellaisen ison kuvan, että kyllähän LAPEssa kaiken kaikkiaan, niin tietysti on ollut kysymys siitä varhaista tuesta, mutta sitten meillä on tietenkin lastensuojelussa kohdattavana ne lapset ja nuoret, joiden tilanteet on kaikkein vaikeimpia, joilla on vanhemmilla eroa ja toimeentulovaikeuksia, pitkittynyttä toimeentulovaikeutta, perheristiriitoja ja niin edelleen. Ja mä ajattelin, että kyllähän tässä LAPEssa on tietyllä lailla ollut kysymys myös niin kuin sellaisesta, että päivitetään suomalainen lastensuojelu vastaamaan sitä, minkälaista sen pitäisi tämmöisessä hyvinvointivaltiossa olla. Et meillä on pitkäaikainen lastensuojelun niin kuin tosi vaikea tilanne ja ne toimintaedellytykset on ollut siellä hankalat. Ja kyllä mä ajattelen, että tämän LAPE 2 ja 3 ja 4 pitäisi jatkaa sitä, että ne lastensuojelun toimintaedellytykset muuttuu sellaisiksi, että ne lapsen oikeudet toteutuu ja myös ihmisoikeudet laajemmin siellä lastensuojelussa. Et ehkä semmoinen yksi oppi tästä LAPEsta on ollut se, että jotta lapsen oikeudet ja lasten läheisten ihmisoikeudet voi toteutua, niin sen viranomaisprosessin, josta sosiaalityö vastaa, niin pitää olla ihmissuhdeperustaista. Ja se vaatii tiettyä mitoitusta ja se vaatii tukirakenteita työlle, se vaatii tutkimusta ja kehittämistä. Ja tavallaan kaikille tälle me ollaan luotu sellaisia pysyviä rakenteita ja toivotaan, että niistä kanssa tulee pysyviä, että se mahdollistetaan. Ja sitten ehkä vielä tänään on puhuttu tosi paljon johtamisesta, niin kyllä mä toivoisin, että johtaminen muuttuisi sillä tavalla systeemiseksi, että johtajat ajattelisivat, että minun työni onnistumisen mittari on se, että miten se lapsi ja perhe siellä arjessa saa sitä apua ja miten sujuvaa se arkityö on. Että jotenkin tällaisia asioita. Tosi tärkeitä asioita. No Kaisu. Meillä jokainen kunta teki tämän
PKS-LABE-hankkeen lopuksi jalkautussuunnitelman, miten ne aikoo sitten viedä nämä meidän hienot mallit käytäntöön. Se on tietenkin yksi askel, mutta se, mitä haluan edelleen pitää yllä ja jonka eteen meidän täytyy tehdä vielä työtä, on tämä, että sivistystoimen ja sosiaali- ja terveystoimen johtajisto ja henkilöt jatkavat tätä hyvää vuorovaikutusta ja yhteistä puhetta, joka tämä LABE on nyt niin kuin tavallaan korostanut vielä. Ja tämän aikana minusta tuntuu, että se on niin kuin puhjennut kukkaan, että tätä täytyy vaalia, että tämä ei nyt sitten tomuttuisi tämä meidän hieno saavutus, mikä tässä on. Sitten Espoossahan meillä oli hyvin keskeisenä tavoitteena myös se, että kun meillä on paljon kouluja, semmoinen 76 peruskoulua, ja sitten kun otetaan vielä lukiot 11 ja vielä varhaiskasvatuksen yksiköt ja ammatillinen, niin se, että me saataisiin meidän opiskeluhuoltoon tasalaatuisuutta. Eli se, että kun meillä oli tässä yhteisöllisen opiskeluhuollon kärkiä ja sitten meillä oli yksilökohtaisen opiskeluhuollon kärkiä, niin että me saataisiin ne sitten jokaiseen yksikköön. Ja tämä on valtava koulutuksellinen ponnistus meillä. Tässä nyt oli juuri edellisessä kasvun tuen esityksessä muun muassa näitä erilaisia metodeja, joilla voidaan sitä niin kuin ennaltaehkäisevää työtä tehdä yksiköissä. Niin meillä on muun muassa semmoinen 12 vuotta sitten lähti tämmöinen arvokas pedagogiikka kehittymään, ja me ollaan noin 1500 työntekijää koulutettu Espoossa siihen. Sitä ei ole näin arvioitu, miten näitä menetelmiä, mutta sitäkin on nyt tehty jo 12 vuotta, ja se, kuitenkin sekin on vielä aika harvassa silleen, että ja kehittynyt eteenpäin. Eli nämä on valtavia koulutuksellisia haasteita silloin, kun me halutaan, että se on tasalaatuista joka puolelle. Mutta siihen pyritään. Ja sitten vielä tuosta johtamisesta, niin ollaan saatu ennen LABE-hanketta onneksi Espooseen rakennettua tämmöisen yhteensovittavan johtamisen rakenne, jossa sivistystoimi, sosiaali- ja terveystoimi tekee yhdessä. Meidän hyvinvointisuunnitelman arvioi sitä. Niin kuin tuetaan lasten ja nuorten palveluja yhdessä, kehitetään yhdessä, vaikka budjetit onkin erilleen. Eli tämä varmaan jatkuu, mutta systeemisestä puolesta kyllä itse on vähän sitä mieltä, että sitä käsitettä pitäisi kyllä tutkia vähän paremmin. Nyt puhutaan paljon systeemisestä johtamisesta, mutta mä luulen, että se on vähän löysä käsite nyt tällä hetkellä, ja itse haluan ainakin nyt systeemistä johtamista pohtia vähän syvemmin. Hei, mä haluan kiittää teitä kaikkia teidän puheenvuoroista, että kerroitte työstänne ja näistä ajatuksista. Mä toivotan teille aivan suurta menestystä tärkeässä työssänne. Kiitos. Saa jälleen nousta seisomaan, jos haluaa tämä. Ja hyvät ystävät, oletteko valmiita? Olisi koittamassa annos parantavaa teatteria, eli Healing-teatteria Tampereelta. Anu Niemi vastaa tämän esityksen käsikirjoituksesta ja ohjauksesta, Tero Harjuniemi lauluista, Dora Lukács on pianisti ja Ansa Ahola näyttelee lasta. Tämä on näytelmä siitä kaikesta, mitä olemme saaneet kokea sote-ajan lapset. Thank you.
uutistulva vain kasvaa. Vapaus valita on meillä, mutta minkä kaiken välillä? Yksityinen yhtiö vai maakunta? Kenen suuntaan osuu valinta? Palvelujaan järjestötkin tuottavat ja varmaan meitä auttavat. Huudan metsään, auttakaa! Maakuntauudistus ja sote, vastatkaa! Huudan metsään, auttakaa! Maakuntauudistus ja sote, vastatkaa! Valmistellaan, pyöritellään, sopivaa muotoa haetaan. Pintarinnan ihmetellään, sektori jokainen tarvitaan. Kunnat siirtää vastuun maakunnille, saadaan uusi valtuusto tilille. Määränpäänä palvelut tasavertaiset, mukaan lait ja säädökset. Valmistellaan, pyöritellään, sosiaali- ja terveyspalvelut. Pyykit pestään, lingotaan, ulostulokset puhtaat odotetut. Puhdan metsään, auttakaa, maakuntauudistus ja sote, vastatkaa. Puhdan metsään, auttakaa, maakuntauudistus ja sote, vastatkaa. Äiti, mitä sä teet? Luen uutisia. Tuleeko se sote? Kyllä. Se on jo käynnistynyt. Äiti, missä isä on? Valmistautumassa soteen. Minä olen siis soteajan lapsi. Niin, kulta. Me ollaan kaikki soteajan kansaa. Orvokkia pelottaa se sote, kun me ei edes tiedetä, mitä se tarkoittaa. Kuoleeko siihen? Moi rakas. No ei siihen kuole. Se sote, se on lyhennys sanoista sosiaali- ja terveyshuolto, ja sen alle kuuluu päivähoito ja terveydenhoito ja kaiken ikäisistä ihmisistä huolehtiminen ja auttaminen. Ja vähän niin kuin autohuolto. No vähän niin kuin, mutta vaan huolletaan ihmisiä. Ja sen uudistuksen tarkoitus on parantaa kaikkien tasapuolista pääsyä hoitoon ja saada apua ajoissa. Minua pelottaa se sote. Moi rakas, ei meillä ole mitään hätää. Meidän kaikkien pitää vaan olla nyt rohkeita ja uskoa, että kaikki menee hyvin. Koko Suomen kansa on mukana tässä uudistuksessa. Eikä meitä pieniäkään unohdeta. No ei, varsinkaan teitä pieniä ei unohdeta. Eikä Luiciakaan, vaikka se onkin Italiasta. Ei, Luiciakaan ei unohdeta. Eikä päiväkotilaisia, eikä eskarilaisia, eikä koululaisia. Niitäkään ei unohdeta. No ei, ketään ei unohdeta, kun se uudistus koskee ihan kaikkia. Vauvoja ja vaareja. Hyvä, sillä vaarit on tosi kivoja ja tärkeitä. Mm-hmm. Entäs isä? Onko ne kivoja ja tärkeitä? On! Miltä siellä soterintamalla näyttää? Kaikki keräävät joukkoja ja parhaimmistoa saman pöydän ääreen. Kärkihankkeet ovat jo käynnissä ja tuloksia alkaa kohta näkyä. Nyt tarvitaan hyviä johtajia viemään muutos läpi kunnialla ja ilman isoja tappioita ja haavoittumisia. Mutta miten meidän käy? Selvitäänkö me? Kyllä me selvitään. Yhteistyöllä. Yhdistämällä voimamme ja osaamisemme. Minusta tuntuu, että nyt ollaan oikeasti lapsiperheiden asialla. Mitä ihmettä täällä kuhiskitaan? Naapurin ei kuulu yhtään mitään. Puhukaa kovempaa! Arvaan, että sote-ajan lauluja täällä lauletaan, niin minäpä olen kuullut, että sote saattaa vielä epäonnistua. Äiti sanoi, että sinä olet pahan ilman lintu. En toki. Ei, kun minä tarkoitin tuota harakkaa, joka hyppelee tuolla pihalla. En tietenkään tätä kivaa naapurin tätiä. Iskä,
Naapurin täti onkin harakka. No ei taida olla. On! Krak, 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 krak. Harakka on kaikki ruokainen. Se syö hyönteisiä, matoja, siemeniä, hedelmiä, jätteitä, herrastelee linnunmunia ja poikasia. Niin, kun me harrastetaan noita lintuja. Minä olen biologian opettaja ja ollaan kovasti luontoihmisiä. Ihan sama minulle, mitä te bongaatte, mutta joko se sote on alkanut? Pitääkö minun hankkia pimennysverhot jo? Entä ruokavaroja varastoon? Koska ne hakee minun koruni ja sulattaa niistä kultarahoja tukeakseen tai maakuntien toimintaa, kun valtion rahoitus ja asiakasmaksut eivät kuitenkaan riitä. Unohdetaanko meidät yksinäiset ihmiset? Taas ne rikkaat vaan hyötyy. Ei tässä mitään hätää ole. Eikä varmasti unohdeta teitäkään. Eikä mitään sulatella. Paitsi asioita. Uudistus etenee omaa vauhtiaan ja pikkuhiljaa uudistetaan sote-palvelut asiakaslähtöiseksi kokonaisuudeksi. Asiakaslähtöiseksi ja pöh! Asiakkaat saavat lähtöpassin! Minä tiedän, että aika ei riitä mokomaan uudistukseen. No, katsotaan nyt. Jos ne maakuntavaalit saataisiin ensi vuonna, niin katsotaan sitten niin. Onhan meillä kaikki maailman aika. Eikä tämä maailma tule koskaan kokonaan valmiiksi. Uudistukset vievät aikaa ja kehittely jatkuu varmaan vielä pitkään. Isot muutokset vaativat aikaa ja rauhaa. Mutta kun minä luin lakia noille naapurin kakaroille, niin siinä samassa kuulkaa Googlesta vilkasin, että uudistus saattaa olla kuulkaa ristiriidassa perustuslain kanssa. Hei, meidän opettaja kertoi, että ihan erikseen valmistellaan uutta valinnanvapautta koskevaa lainsäädäntöä, niin että vaikka täti aina pihalla huutaa, että minun sana on laki, niin lakiakin voidaan muuttaa ja meillä on vapaus valita. No niin, joo, eiköhän se riitä. Mutta se on kyllä ihan totta, lakia uudistetaan aikaa ja tarpeeseen sopivaksi. Kyllä me tästä vielä poliittinen kriisi saadaan aikaiseksi. No kriisi nyt saa aikaiseksi vaikka saunavuoroja jakamisestakin, jos ei ole yhteistyökykyinen ja taitoa kuunnella muita. Niin, tai jos pelkää kovasti uudistuksia. Pyhjäpä! Minä en yhtä sotea pelkää. Tulkoon vaikka talvisote, sisällissotekin vaikka, tai jatka sote, kunhan ette tule minulta sitten pyytämään apua. Varmaan pärjäävät omillaan. Kuule, kun sulla ei näytä olevan tähdellisempää tekemistä, niin tulepa vilkaisemaan minun internetiin, kun se ei pelitä. Minun pitää varata lääkärin aikoja ja pitää verkostoitua ja valittaa erilaisille foorumeille. Totta kai tulen. Pitähän yhteyksien pelata maailmalle ja avu saa niin olla helppoa ja nopeaa. Äiti, entä jos Orvokille tulee joku kriisi? Ai mikä? No joku kriisi. Jalkapoikki tai hammas tippuu. Tai sen poikakaveri on hankala, tai se ei opi kertotaulua, tai sitä muuta vahdistaa. No se vähän riippuu, että minkä ikäinen Orvokki on. No lapsi tietenkin. Tai ehkä aikuinen? Mulle tulee mieleen perhekeskustoimintamalli. Mikä? Perhekeskustoimintamalli. Sen mallin avulla voidaan verkostoitua ja sovittaa yhteen erilaisia semmoisia hyvinvointipalveluita. Ja jos Orvokin koko perhe tarvitsee apua, niin sen mallin avulla kaikki saavat apua ja ajoissa. Kuulostaa hyvältä kohtaamispaikalta. Mä vien Orvokin sinne ja kysyn, jos ne ottaisi sen kertotaulunkin kanssa. Ai niin, äiti, mikä se on se Lape? Ai Lape? No se taas on lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma ja se liittyy siihen sote-uudistukseen. Muutosohjelma? Eli vähän niin kuin vaihdettaisiin kanavaa? No vähän niin kuin. Tai itse asiassa niin, että kaikki sinun lempiohjelmasi löytyisivät samalta kanavalta. Ja sen muutosohjelman tavoitteena on luoda lapsille ja nuorille semmoinen suotuisa kasvuympäristö, niin kuin kehittyä ja kasvaa ja oppia. Ja samalla tuetaan koko perheen hyvinvointia. Eli vähän niin kuin iskä möyhentää ja lannoittaa maan, että porkkanat kasvaa isommiksi ja herkullisemmiksi. No just niin. Ja sitä maata ovat möyhentämässä monet eri ammattilaiset. Jotkut huolehtivat, että
kukkaruohot kitketään ajoissa ja toiset taas huolehtii, että kaikki kasvit saavat tasapuolisesti valoa ja ravintoa ja huolenpitoa. Ja jos joku kasvi kaipaa semmoista ihan erityistä huolenpitoa, niin sitäkin on saatavissa. Ja se apu toimitetaan mahdollisimman lähelle niitä kasveja ja porkkanoita. Hirmu kätevää. Mikä on kätevää? Lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma. Jahas, että sellaiset leikit teillä. No niin, toimintakulttuurin muutos, lapsi mukaan päätöksentekoon. Kuulostaa hyvältä. Eikä unohdeta vanhemmuuden ja parisuhteen tukea. No hyvin olet läksysi lukenut. Mä iskä tykkään siitä lapesta. Ja mä susta. Jos on oikein pienoinen, voi väliin joskus pudota. Kenenkään huomaamatta ilmaksi muuttua. Jos on oikein hiljainen, voi maailma päälle astua. Kenenkään huomaamatta tomuksi muuttua. Jos on oikein vihainen, voi yksin jäädä hajota. Käsi läpi tämän maan, syke nousee ketjun voimaan, meistä kaikki vahvistaa. Suojan kannassa taas syliin, hätän avun tuoda saa. Syke nousee ketjun voimaan, meistä kaikki vahvistaa. Varmasti huomaamme toisemme, suojaamme piirissä tämän hienon maan. Päätös avaa, tartu toisiin, käsi läpi tämän maan. Syke nousee ketjun voimaan, meistä kaikki vahvistaa. Suojan kannassa taas syliin, hätän avun tuoda saa. Kaikki vahvistaa. Jos on oikein tietoinen, voi tähän kaiken. Toisiamme kuunnellen antaa maailman muuttua. Mitä vähän eteettä? Näitä. Kiitos.
Aha, no niin, vieläkin. Kiitos. Kiitos. Kiitos tosi paljon Sote-ajan lapset -esityksestä, siis Healing Teatteri, Parantavaa Teatteri, Anu Niemi, Tero Harjuniemi, Doora Lukas, Ansa Ahola ja sitten Jere Harjuniemi vastasi näistä äänistä. Ihan mahtavaa. Mutta hei, voi että haikeuden hetki on käsillä. Nämä kaksi päivää on ollut tosi ihmeellistä ja ihanaa, varsinkin tämmöiselle ulkopuoliselle, joka vaan tässä on häikäistynyt tästä työn määrästä, mitä olette tehneet, mutta on vielä yksi, menisin sanoa, onko kaksi vai yksi tämmöistä pientä asiaa edessä. Mä pyytäisin tänne mukaan lavalle muutosagentteja Hanna K. Hämäläinen Jyväskylästä, Ninni Taavitsainen Kymenlaaksosta, Harri Tiuraniemi Lapista ja Suvi Helanen Pohjois-Pohjanmaalta. Tervetuloa. Täällä on muutama mikrofoni, joka vielä toimii. No niin, tervetuloa tänne. Minä, siellä on pari. Hei. Teillä on siellä mikrofonit ja minullakin tässä. Ja nyt niin kun, olisi mukava kuulla vielä sananen teiltä siitä, että LAPE-työstä, että miksi se on, mitä se on niin kuin antanut teille henkilökohtaisesti ja miksi haluatte jatkaa muutosagenttityötä? Vähän mitä se on itselle antanut, mikä on ollut se juttu? Jos vaikka Hanna, kun sieltä voisi aloittaa, sulla on mikki. Joo, Hämäläisen Hanna. Kuuluuko? Ei. Ehkä tämä on jostain kanavasta kiinni. No niin, terve vaan. Eli olen Keski-Suomen muutosagentti tosiaan. Ja mietin tuossa, että mitä LAPE-työ on mulle antanut, niin mä ajattelin, että mä palasin oikeastaan siihen lähtöruutuun, että mistä mä oon niin kuin tälle ylipäätään ammattiuralleni lähtenyt 2000-luvun alulla. Eli on sosiaalityöntekijä ammatiltani ja miten mä siihen päädyin, niin mä päädyin siihen sitä kautta, että mä olin lastentarhan opettaja, opintoja tein ja sitten mä niin kuin huomasin, kun opiskelukaveri opiskeli yhteiskuntapolitiikkaa, että hei, että tämmöinenkin oppiaine on yliopistossa ja tavallaan mä huomasin, että mua kiinnostaa valtavasti tämä hyvinvointipolitiikka ja sitä kautta päädyin sosiaalityön opintoihin ja ajattelin, että mä oon tällä hetkellä nyt pitkän sosiaalityön uran jälkeen niin sellaisessa tehtävässä, missä nimenomaan näitä hyvinvointivaltion rakenteita ja palvelujärjestelmää päästään kehittämään ja muuttamaan ja olemaan siinä työssä mukana. Eli onnen kantamoinen, että olen LAPE-työhön päässyt mukaan ja olen kokenut sen tosi, tosi merkityksellisen nimenomaan tämmöisen ison näkökulman kautta, mitä olen pitänyt tärkeänä niin kuin alusta asti ja kiinnostuksen kohde on ollut siihen suuri itsellä. Ja sitten jos mä ajattelen, että mitä tämä on muuttanut, että totta kai mä oon oppinut valtavasti asiaa, että mä oon ennen kattonut enemmän sieltä sosiaalipalveluiden piiristä tätä lasten ja perheiden elämää, mutta nyt kun LAPE-työn myötä, niin tähän on tullut tämä koko hallintorajat ylittävä yhteistyö niin sivistystoimen kuin sitten sinne viranomaistyöstä, sinne poliittiseen päätöksentekoon ja tähän kaikkeen tiedonhallintaan ja tiedon käyttämiseen, missä on ollut niin kuin valtavasti uutta, mitä on saanut. Ja mikä mut saa jatkamaan, niin tietenkin olen erittäin kiinnostunut edelleen toimimaan. Ajattelen, että verkostot on ollut valtava voimavara tässä LAPE-työssä. Sitä on siellä kuntatason verkostoja, missä on toiminut. Keski-Suomessakin on 22 kuntaa ja on tehnyt tiiviisti sitä LAPE-ryhmien kanssa tehtävää rakenteellista työtä siellä kunnissa ja hyvin erilaisia toimintaympäristöjä, pieniä alle 800 asukkaan kuntia isoon Jyväskylään, missä on 135 000 yli asukasta, eli meillä on hyvin erilainen se toimintaympäristö Keski-Suomessa ja pitkät etäisyydet, eikä ole maakunnallista sotea, niin se on ollut tavallaan se semmoinen erilaisten toimintaympäristöjen ja verkostojen niin kuin jotenkin vahvuus, niin se on avannut omia silmiä ja sitä yhteisöllisyyttä saanut sitä kautta. Ja sitten tavallaan se toinen leveli on jotenkin tämä, että me tehdään maakuntatasolla työtä, mutta sitten me tehdään myös täällä kansallisella tasolla. Ja mä ajattelen, että nämä muun muassa nämä arvon kollegat tässä vieressä, niin tämä on ollut huikea voimavara meille kaikille varmasti, että säännönmukaisesti ollaan nähty.
Hyvin sanottu. Mä haluan vielä päättää tämän tämmöiseen oikeastaan kevennykseen, mitä tuossa joku viikko sitten kotiin mennessäni sohvalle monivaiheisen päivän jälkeen niin totesi, että nyt on niin lopeen uupunut oloni, mun 4-vuotias kuopokseni siihen, että ai lapee uupunut. Hän sanoi, että no en ole vielä lapee uupunut, että työ jatkuu, että sillataan vaan ei sillata, että kyllä tässä vielä intoa ensi vuodellekin riittää. Että ehkä tällaisia ajatuksia. Joo. Harri, sinä siinä vieressä, sinun ajatukset. No joo, oikeastaan voisi lähteä siitä, että miksi kiinnostuin yleensä Lapesta. Eli perustehtävä on Sodankylässä, jossa toimin perusturvajohtajana. Ja siinä työssä niin siinä yksi niin kuin peruslähtökohta on niin kuin luoda työntekijälle hyvät edellytykset niin kuin toteuttaa sitä omaa osaamista ja tekemistä ja se tarkoittaa myös sitä, että mun täytyy itse ymmärtää se toimintakenttä ja toimintaympäristö, missä toimitaan, mutta jotenkin kuitenkin on aina ollut sellainen tunne, että mä en ole niin kuin minkään sote-alan erikoisasiantuntija, että kaikista pitää tietää vähän, mutta mistään ei niin kuin riittävästi. Ja sitten kun kuulin tästä Lapesta, muutosohjelmasta, niin mä ajattelin, että mä tarvitsen itse myöskin muutosta. Mä kaipaan semmoista niin kuin irtiottoa siitä mun tehtävästä. Ja kun tämä mahdollisuus tuli, niin lähdin sitten matkaan opintomatkalle. Ja tämä on ollut todella hieno matka ja on päässyt niin kuin paljon lähemmäksi niin kuin sitä lapsi- ja perhepalveluiden kenttää ja niitä haasteita, mitä meillä on valtakunnallisesti ja mitä meillä on Lapin maakunnassa. Että Lapin maakunta erityispiirteinen on myöskin hyvin, hyvin haastava, että meillä on paljon pieniä kuntia, kuntakeskusten väliset etäisyydet on pitkiä. Ja jos sitten tarkastellaan sitä palvelukenttää lasten oikeuksien näkökulmasta, niin voisi sanoa niin, että niin palvelun saatavuuden ja saavutettavuuden näkökulmasta niin lapsiperheet on kunnissa vähän eriarvoisessa asemassa. Ja erityisesti tämä työ mua kiinnostaa, että mitä keinoja meillä on niin kuin voittaa tämä haaste. Sitten Suvi. Joo, kiitos. Mulla oli ilo tehdä jo ennen Lapea sitä Lapset puheeksi -työn kokonaisuutta ja sairaanhoitopiirin kehittämistyön kautta katella sitten oikeastaan jo ylihallinnon rajojen meneviä asioita useamman vuoden ajan ja sai olla sitten niitä Popsterin, eli sen meidän maakunnan sosiaali- ja terveys tämän uudistuksen niin kuin niitä lähtölaukauksia rakentamassa lapsi- ja perhetyön näkökulmasta, niin se oli niin semmoinen sujuva siirtymä sitten tähän hankekokonaisuuteen. Ja muutoin henkilökohtaisesti, kun ainakin Maria Kaisa meille esitti kysymyksen, että mitä tämä henkilökohtaisesti merkitsee, niin kuin ylipäätään elämässä kaiken sen kohta 54 ikävuoden aikana, niin on lapset, nuoret, perheet, ne on olleet niin kuin minun elämän rakkaimpia asioita henkilökohtaisesti, mutta myöskin sitten työn kautta ihan jokaisessa vaiheessa, mutta yhtä lailla harrastustoiminnan ja sitten myöskin sen, että on ollut 24 vuotta kuntapäättäjänä, niin tämä jos mikä on semmoinen asia, joka on tänään oikeastaan kulminoitunut just siihen, että me saatiin kuulla ihan konkreettisesti pääkallon paikalla toimivilta päättäjiltä, kuinka parlamentaarinen ajatus meillä Suomessa on lapsista ja nuorista ja tämän työn tarpeellisuudesta, niin se on antanut voimaa tehdä tätä. Ja sitten kun tuun tuolta Pohjois-Pohjanmaalta, niin sitä ei voi olla mainitsematta, että se on se Suomen lapsirikkain, nuorisorikkain maakunta. Ja meillä on joka kolmas on alle 24-vuotias siinä maakunnassa. Ja mä oon ottanut nyt ihan sloganiksi henkilökohtaisesti sen, että minulla on ainakin 135 000 syytä tehdä tätä LAPE-työtä. Sen verran meillä on niitä alle 24-vuotiaita lapsia, nuoria aikuisia. Eli tässä ne tärkeimmät. Niin, joo. Voi että, Ninni Kymenlaaksosta. Sinä henkilökohtaisesti, mitä se on sulle antanut ja miksi haluat olla mukana? Mä sain eilen viisaalta kollegalta kysymyksen, että
kuvaile mulle tunnetta, mitä muutosagenttius on. Ja mä jäin pohtimaan, mä tietysti vastasin ja läpätin omaani tyypilliseen tapaani montakin syytä siitä ja montakin tunnetta, mutta jotenkin sitten kun sain vielä tämän pyynnön tähän, että kuvaile vähän, että mitä se muutosagenttius on sulle merkinnyt, mä nostaisin kolme tunnetilaa. Ensimmäinen on kiitollisuus. Kiitollisuus siitä, että sä saat olla tekemässä näin upeaa työtä. Saat olla näköala paikalla kehittämässä lasten, nuorten ja perheiden palveluita, varmistamassa, että lasten, nuorten ja perheiden ääni kuuluu, että tietoperustaisuus ohjaa sitä työtä, mitä me tehdään. Ja että ylipäätänsä me lähdetään siitä ajatuksesta, että me tehdään yhdessä. Toinen tunne väistämättä on riittämättömyys. Muutosagentin työssä voin sanoa, että odotukset monelta suunnalta, niin omassa maakunnassa kuin valtakunnassa, on ollut hyvin suuret. Ja välillä on tuntunut matkan varrella, että mä olen aika pieni ja riittämätön. Ja ne odotukset, mitä tulee siihen osaamiseen, mitä sinulla tulisi olla, kun minglailet sitten varhaiskasvatuksessa, koulun puolella, erikoissairaanhoidossa, lastensuojelussa tai missä tahansa muualla strategiatyössä tai vaikkapa sitten siellä grillin puhdistuksessa kohtaamispaikan avajaisissa. Eli se niin kuin laaja skaala siitä, mitä kaikkea sä oot päässyt tekemään tämän työn osalta, niin on myös osin joskus tuottanut itselle sitä riittämättömyyttä. Mutta sitten ajattelen, että ehkä se jotenkin se kolmas ja ehkä kaikista vahvin tunne on ilo. Mä ajattelen, että se ilo saattaa ihmisiä yhteen, putoaa verkostoja, tehdä yhteistyötä ihan valtavan hienojen ammattilaisten kanssa, niin siellä meidän maakunnassa kuin siellä sitten täällä valtakunnan tasolla. No mä ajattelin, että se on äärimmäisen iloinen asia. Ja iloiseksi tietysti tekee myös se ajatus siitä, että kuten tänä aamulla kuultiin, kuinka me yhteisesti jaetaan se lasten tulevaisuus ja sen tärkeys tässä valtakunnassa. Mm. Niin. Se kaikki kyllä huokuu teistä. Haluatko lisätä jotakin? Joo, mä ajattelin, että oliko tarkoitus vastata niihin kaikkiin kolmeen kysymykseen, niin. Vai tuleeko sinulta vielä no, joku? Kello käy sillä tavalla, että oli ajatus, että yksi puheenvuoro nyt teiltä okay. Tässä, koska te saatte lisää kavereita tänne, mutta ensimmäisenä mä haluaisin pyytää tänne teille kaikille tutut ja nämä voimahenkilöt kaiken tämän työn, jotka ovat edestäpäin johtaneet joukkoja, eli Maria-Kaisa Aula ja Hanne Kalmari STM:stä, Katja Väripakka OKM:stä. Tervetuloa. Ja minä haluan toivottaa teille kaikkea hyvää ja parasta jatkoa ja kiitän kovasta työstäne tämmöisenä tavallisena perheenäitinä. Sillä aikaa kun tosiaan vielä Hannekin nousee estraadille, niin sanon sen, minkä aion ja minkä unohdin sanoa, joka on tosi tärkeä. Ensinnäkin lämmin kiitos omassa maakunnassa kaikille niille upeille toimijoille ja lämmin kiitos kaikille kollegoille tähän astisesta. Ihan mitä tässä toiset on sanoneetkin, niin tämä on meille suurta iloa näiden asioiden jakaminen. Ja sitten vielä se viimeinen asia, että jos me Lapessa onnistumme, niin silloin voittaa kaikki. Kyllä. Kiitoksia. Ja pysykää paikallaan. Pyytäisin, että jos voisitte tulla tänne eteen jokaisen meidän maakunnallisen hankkeen edustaja ihan täältä pääkaupunkiseudulta Uudeltamaalta. No, Lappi täällä onkin, niin ketkä olette paikalla. Ja sitten onko Ulla vielä täällä, niin Ulla voisi tulla vaikka järjestöjen edustajana. Mä en tiedä seurakunnista, onko täällä ketään. Mutta jos ihan pääkaupunkiseutu, Uusimaa, Etelä-Karjala, Kymenlaakso, Päijät-Häme, Pohjois-Karjala, Etelä-Savo, Pohjois-Savo, Keski-Suomi, Pirkanmaa, Satakunta, Varsinais-Suomi, Etelä-Pohjanmaa, Pohjanmaa, Keski-Pohjanmaa, Pohjois-Pohjanmaa, Kainuu, Lappi, jee. Tämä Lape on opettanut nämä maakunnat. Me osataan nämä. Hienoa. Niin haluaisimme kiittää teitä ja samalla ihan teistä
teitä jokaista, jotka olette olleet mukana Lape-työssä antamalla teille tämmöisen viestikapulan. Ja tällä voitte viedä sitten Lape-tahtoa ja lapsikeskiö voi vaikka tästä tällä tiirata niin eteenpäin teidän työpaikoille ja kollegoille ja kavereille. Ja tuolla on oven ulkopuolella teille ihan jokaiselle muullekin tämmöinen meidän Lape yhdessä juliste, jossa on luottamus, osallisuus, kohtaaminen. Näitä meidän tärkeitä asioita. Ja olemme kiitollisia, että te olette halunneet olla henkilökohtaisesti muuttumassa ja oppimassa ja olette samalla sitten muuttaneet niitä verkostoja ja toimijoita teidän ympärillä. Ja mä mietin vielä sen, mä en tiedä, onko teissä laulumiehiä tai naisia? Mä en tiedä, Jukka osaa ainakin laulaa, etkö osaakin? Päivi on hyvä laulaja. No lauletaan paljon kiitoksia, sehän on semmoinen aika helppo laulu. Ne voidaan laulaa niin kuin kaikille itsellemme. Paljon kiitoksia, paljon kiitoksia, kaikille meille kiitoksia, paljon kiitoksia. Joo, ja tosiaan, että tämä on nyt tämmöinen välitilinpäätös ja välikiitos, kun kansliapäällikki kun sanoo, niin saa nähdä, mihin kaikkeen me vielä päästään, mutta mä oon ihan varma, että tässä on niin paljon tahtoa ja tarmoa tässä huoneessa mukana ja niissä sadoissa ja tuhansissa ihmisissä, jotka on ollut Lape-työssä mukana, että se vie kyllä tätä asiaa eteenpäin. Että. Hieno juttu. Kiitos. Nyt on kahvit tarjolla ja tosiaan näitä julisteita kotiin viemiseksi tai viestikapuloita muistoksi. Voitte ottaa ihan työkavereillekin ja noita on runsain mitoin.